Viime kerralla ostan asuntoja podcastissa. Asunto-osakkeen omistaminen ja tällainen kiinteistön hyvä pitkäjänteinen strateginen johtaminen, niin se on tosi olennainen asia. Ja mä oon aina tosi kihukkunen, kun mä näen jossain somessa, että joku viisastelee, että yhtiökokoukseen ei kannata mennä, kun siellä on riski joutua taloyhtiön hallitukseen. Ja voisi silleen sanoa, että se sen hyvän taloyhtiön ja huonon taloyhtiön ero on kasvanut. Kysymys on myöskin sit siitä, että miten voi hyvällä hallinnolla vaikuttaa niiden kustannusten kulmakertoimeen. Flatko on johtava vuokranantajan elämää helpottava palvelu. Flatko sähköistää vuokraustoiminnan paikka riippumattomaksi asuntohakemuksesta vuokravalvontaan asti. Flatko.fi. Tänään ostan asuntoja podcastissa. Sen rahoituksen mukaan ottaminen osaksi sitä hankesuunnittelua on aivan ydinkysymyksiä. Ja voi olla, että se pankin näkökulmasta muuttuu jopa helpommaksi rahoituksen myöntäminen, jos on esimerkiksi ennakkoon tiedossa, että on vaikka jotain sijoittajaosakkaita, jotka on valmiita maksamaan heti sen taloyhtiön lainaosuuden. Kyllä niin kuin kaikesta näkee, että se rahoitus on merkittävä pullonkaula hankkeiden eteenpäin viemiselle ja sen harvemmin kannattaa sellaista asuntosijoitusta tehdä, jossa strategiat ei mene ollenkaan yhteen taloyhtiön hallinnon kanssa tai johtamisen kanssa. Ja miten sen oman asuntosijoitusstrategia toimii suhteessa sen, missä se sijoittaminen tapahtuu, eli se taloyhtiö. Olen kahdessa taloyhtiössä, olen hallituksen puheenjohtajana. Ja ostan asuntoja podcast, näkemyksiä ja kokemuksia asuntosijoittamisesta ja vuokranantajana toimimisesta. Vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä Hali Hulu. Tuotoltaan hyviä asuntosijoituskohteita on tällä hetkellä vaikea löytää. Asuntosalkurakentaja.fi ostaa kokonaisia kerrostaloja ja neuvottelee diilejä isommista uudiskohdekokonaisuuksista ja pystyy tarjoamaan näistä sijoitusasuntoja suoraan omalle sisäpiirilleen alle markkinahintojen. Sisäpiiriläiset saavat tiedon ja esitteet sähköpostilla uusista kohteista ensimmäisenä. Liity osoitteessa asuntosalkurakentaja.fi. Mikäs nyt tällä hetkellä on tällainen ison kuvan tilanne? Ollaanko me taustalla kuitenkin opittu sitä, että pitäisi tällaista selvityksiin perustuvaa suunnitelmallista kunnossapitoa harjoittaa ja jos ja kun siitä on näyttöä, niin sitä rahoitusta näihin taloyhtiösaneerauksiin voi saada osittain tai jopa kokonaan, vai onko tilanne samassa tasossa vai onko mennyt huonompaan suuntaan? No tämähän on tämä korjausrakentamisen rahoitus on tosi iso kysymys. Ja sinänsä vähän harmillista, että se on ehkä maailman tapahtumista johtuen ja muista asioista johtuen vähän ehkä ollut niin kuin pienemmässä kuvassa. Mutta ei ne haasteet ole helpottunut. Ja just tavallaan liittyen siihen, että jos ja kun korjaushankkeiden niin kustannukset kasvaa, niin totta kai sen, että miten taloyhtiö voi esimerkiksi ottaa rahoitusta, saa rahoitusta, jos ei se vakuusarvo, eli taloyhtiön käytännössä asuntojen arvo ole esimerkiksi kehittynyt positiivisesti, mutta samalla kustannukset on noussut, niin se määrä, mitä sit voi saada lainaa esimerkiksi taloyhtiön lainan korjaushankkeisiin, niin sehän muuttuu se yhtälö vaan niin kuin hankalammaksi. Ja tämä on sellainen asia, mikä on kyllä kaikissa taloyhtiöissä hyvä tunnistaa se, että mikä on niin kuin se kuuluu siihen taloyhtiön perussuunnitelmaan, että mikä on taloyhtiön rahoitusasema, että kuinka paljon ja minkälaisiin asioihin on mahdollista saada lainaa. Että kyllä mä tiedän sellaisia tapauksia nyt kun on tietysti ollut rahoittajien kanssa oikeastaan vielä enemmän yhteyksissä tämän taloyhtiön rahoituksen puolesta, että saattaa olla sellaisiakin hankkeita, että siellä on lähdetty vetämään hankesuunnitelmaa ja sitten kun hankesuunnitelmat saatu valmiiksi ja pitäisi ruveta urakkaa aloittamaan, niin sitten tuleekin pankista ilmoitus, että ei me näin paljon teille. Ja tavallaan sitten on tehty turhaa työtä ihan vääristä lähtökohdista, että kyllä se niin kuin ennen kuin hankesuunnitelmaa lähdetään, jos joku esimerkiksi putkiremonttia ruvetaan tekemään, niin sen rahoituksen mukaan ottaminen osaksi sitä hankesuunnittelua on aivan ydinkysymyksiä. Ja tavallaan sellaiset
tämäkin on ollut vähän sellainen asia, että sitä vaan olettaa, että me, kyllä me nyt saadaan. Ja se tulee olemaan iso kysymys kyllä niin kuin jatkossa. Me tietysti yritetään myöskin Isännöintiliiton näkökulmasta vaikuttaa sillä tavalla yhteiskuntaa ja päätöksentekoa ja erilaisiin elementteihin, että on sellaisia välineitä, jotka mahdollistaisi esimerkiksi tätä lainansaantia taloyhtiölle. Ja tietysti ne on osittain auttaa jotain lainatakausmallia, jota nyt ollaan esimerkiksi parasta aikaa kehittämässä yhteistyössä nyt ympäristöministeriön ja ARAn ja muiden toimijoiden kanssa, ja se tulee nyt tuossa kesän alussa. Itse asiassa pitäisi tulla nyt eduskuntaa päätöksentekoon tänne asunto-osakeyhtiöiden perusparannuslainojen lainatakausmallin uudistaminen, ja toivottavasti siitä olisi osa vastausta niin kuin sellaisiin rahoitushaasteellisiin kohteisiin, mutta se mikä siinä on tietysti se ydinkysymys, nämä on tämmöisiä niin kuin laastarijuttuja, ja se olennainen asia on se, miten taloyhtiössä asioita hoidetaan ja miten siellä suunnitellaan, ja totta kai se pankki myöskin sit rahoittaja arvioi sitä, että onko tätä hoidettu tätä taloyhtiötä hyvin ja onko tässä hyvä luottamus ja onko asiat jatkossakin menee näin hyvin, ja se on iso merkitys. Ja sitten tietysti ehkä tämä asia, mistä puhuttiin tietysti silloin 2 vuotta sitten tosi paljon, niin ei se ole tietyllä tavalla muuttunut miksikään. Silloin oli puhuttiin niin sanotusta Mörttisen työryhmän raportista liittyen näihin makrovakausvälineisiin, joilla sitten kotitalouksien velkaantumista tai kotitalouksien ylivelkaantumista ehkäistään. Ja sinänsä voin kyllä sanoa, että Suomen vuokranantajat teki kyllä silloin tosi hyvää työtä, että käytännössä nyt tämä viimeisin esitys, joka nyt hallitukselta on tulossa näihin makrovakausvälineisiin, on aika pitkälti sen suuntainen, mitä silloin 2019 jo vuokranantajat esitti, että miten näitä asioita pitäisi säädellä liittyen esimerkiksi just, että kuinka paljon taloyhtiö lainaa voi olla suhteessa uudiskohteeseen, ja silloin esitettiin esimerkiksi 60%, mutta sitten tässä on taas tämä niinku poliittisen järjestelmän hitauden ongelma, että meidän maailmahan on täysin erilainen, mitä se oli 2019 syksyllä, että mikä se on tänä päivänä, ja nyt tänä päivänä voisi ajatella, että nämä haasteet on, niin kuin me puhuttiin jo tässä, että kulmakerroin on kasvanut, niin nämäkin sääntelytoimet osuu väärään paikkaan. Sitten me samaan aikaan tietyllä tavalla lisätään tämmöistä valtion tukemaa tuotantoa ja siirretään painopiste tuonne suuntaan. Että kyllä nyt tavallaan sitäkin pitäisi miettiä uudestaan. On varmasti hyvä, että kulutusluottoja säädellään ja taloyhtiölainoihin tulee vähän selkeämpiä pelisääntöjä, jotta ei sitten tule kuluttajille niin kuin ikäviä yllätyksiä näin. Mutta sitten kysymys on siitäkin, että esimerkiksi jos ajatellaan taloyhtiön korjaushanketta, niin se käytännössä menee sillä tavalla, että pankki myöntää lainaa 50% vakuusarvosta. Ja sitten tietysti myöskin pankki laskee siitä, että korjauksen jälkeen voi olla, että se asuntojen arvo nousee tietyn verran siitä, ja jolloin sitten voi niin kun ajatella sen tulevan kiinteistön ja asuntojen arvon suhteessa se 50%. Mutta sitten siinä on semmoinen niin kun harmaa alue, 50-70%, johon sitten myöskin se pankki voi tapauskohtaisesti miettiä, että voiko se sitä lainottaa. Ja me ollaan ehkä oltu huolissamme just tässä, niin kuin tämän, kun jos nyt on esitetty sitä rajausta taloyhtiölainoissa 60% koskien uudiskohteita, mutta me ollaan vähän sillä tavalla Isäntäliitossa nyt oltu huolissamme siitä, että voiko se olla sillä tavalla, että se tarkoittaa sitä, että se myöskin korjauslainoissa se 60% tulee niin sanotusti jonkun sortin standardiksi, vaikka sitä ei tarkoitetakaan. Ja sitten kun mietitään sitä, että monessa tapauksessa saattaa olla, että just semmoinen, että saa sen vaikka 65% siihen linjasanairaushankkeeseen, niin saattaa olla jonkun taloyhtiön kannalta se niin kuin tosi olennainen asia. Se on myöskin energiatehokkuuskysymys. Että jos me vahingostehän mä aina sanon sitä, että jos me kun politiikka on, niin kun menee nopeammaksi ja semmoiseksi niin kun aina ollaan ratkomassa joku asia nopeasti, niin sitten meidän pitäisi aina jotenkin ajatella, että jos me tehdään tällaista uutta sääntöä, lainsäädäntöä ja ratkaistaan toi yksi ongelma nyt tällä, niin se, että ei me luotaisi sillä yhden ongelman ratkaisulla 3 uutta ongelmaa johonkin näin niin kuin kuvainnollisesti. Meidän politiikka on hiukan liikaa sellaista niin kuin peltipurkin potkimista eteenpäin ja siitä semmoinen niin kuin kokonaisvaltaiset vaikutusarviot ja näkemys puuttuu. Ja kyllä mä oon sitä mieltä, että kyllähän tämä niin kuin se, että jos uudiskohteiden lainaa rajataan,
niin se, että jos se vaikuttaisi tänne korjauspuolelle, niin se jollain tavalla, vaikka sitä ei nyt tarkoitetakaan, niin se olisi kyllä todella, todella harmillinen. En nyt sano, että niin kuin katastrofi, mutta melkein jopa siihen suuntaan. Ja sitten kun me tiedetään tietysti niin kuin asuntosijoittajan näkökulmasta, että jos me mietitään pankkiin, niin sitten se pankin kanssa mietitään se, että onko se sitten se, kuinka paljon suhteessa vakuuksiin saa lainaa, onko se sitten se tai 70 tai 75%, niin tietysti uudiskohteiden kohdalla siinä sitten käy sillä tavalla, että jos rajataan 60, niin sitten mennään pankista hakemaan lisää siihen, että sitten päästään sinne 70 tai 75%. Tavallaan tällaisia asioita ei ehkä päätöksentekojärjestelmä ja virkamiehet ehkä osaa tunnistaa riittävästi. Näitä pitäisi niin kuin jollain tavalla, tämä on väärä maailman aika niin kuin tehdä tätä sääntelyä tietyllä tavalla, kun asiat kestää niin kuin tässäkin tapauksessa, nyt on menty sitten jo useampi vuosi, niin jollain tavalla pitäisi aina tunnistaa niitä tulevia haasteita, eikä tietyllä tavalla elää siinä menneessä. Ja se on totta kai, se on demokraattisen järjestelmän haaste. Demokratia on ylivoimaisesti tietysti paras järjestelmä, mitä on, mutta se tässä tapauksessa semmoinen tietynlainen ennakointi ja vähän pidemmälle tulevaisuuteen katsominen, niin pitäisi välttää niitä niin ilmiselviä ongelmia, mitä sitten saattaa koitua. Ja jos nyt ajattelee esimerkiksi tätä taloyhtiöiden korjaushankkeisiin liittyvää tai myöskin uudiskohteisiin liittyvää niin kuin taloyhtiön niin kuin rahoitusvastikkeiden verovähennysoikeutta, niin ei se niin kuin nämä isot haasteet huomioon ottaen, niin ei se vaan sovi. Se käytännössä se johtaa sitten taas taloyhtiöt erilaisiin haasteisiin ja sitten mitä tapahtuu asuntojen arvolle ja meneekö meidän asuntomarkkinoille, mitä niille tapahtuu. Ja nyt on niin kuin voisi sanoa, että niin kuin mahdollisimman väärät hetket luoda uutta sääntelyä tällaisessa epävarmassa isossa murrosvaiheessa. Ollaan mekin Isännätiliitossa esimerkiksi tähän niin kuin taloyhtiön korjausrakentamiseen ja korjaushankkeisiin ja ennustettavuuteen liittyen ollaan oltu myöskin valtiovarainministeriön suuntaan yhteydessä myöskin tästä verovähennysoikeuden leikkaamista ja minkälaisia haasteita se mahdollisesti taloyhtiöstä toiset. Kyllä tämä on mun mielestä sen kiinteistöalan yhteinen ponnistus pitäisi olla, että tämän tyyppistä uutta sääntelyä tai muutoksia tähän sääntelyympäristöön ei niiltä osin tulisi, koska me ei, vaikka me kuinka hyvin ennakoitaisiin, me ei pystytä näkemään kaikkia niitä negatiivisia vaikutuksia, mitä siitä tulee. Ja tietysti tässä tapauksessa, niin kyllä mä sanoisin, että se kulutusluottojen sääntely ja positiivisen luottorekisterin luominen, niin se luo jo aivan uutta parempaa semmoista ennustettavaa kuvaa siitä, että mikä se kotitalouksien ylivelkaantumisen tila on. Ja sitten kun me tiedetään vielä se, että jos mennään vielä toiseen tämmöiseen niin kuin yhteiskunnalliseen asiaan, mikä pitäisi tunnistaa, että kun meillä niin kuin liikkumiseen menee enemmän, koska polttoaineet maksaa enemmän, lämmitykseen menee enemmän, kotiasumiseen menevää kustannukset suhteessa siihen kokonaistuloihin on väistämät kasvupaineessa. Ja sitten jos meillä menee vielä sillä tavalla, että ihmisten säästämisaste taas nousee, koska pelätään epävarmuutta ja mitä tapahtuu Euroopassa, eskaloituuko sotaa, mitä nyt ei tietenkään kukaan toivo, mutta ihminenhän reagoi sitten siihen säästämällä enemmän ja sitten taas kansantalouden näkökulmasta nyt jo on laskettu kasvuennusteita ja niin meillä on kyllä niin kuin taloudessa aikamoisia haasteita ja siitä näkökulmasta se, että meidän pitäisi päinvastoin niin kuin entistä enemmän kannustaa ihmisiä sijoittamaan, ottamaan riskiä ja niin kuin investoimaan, jotta me saadaan sit sitä kasvua ja työtä ja myöskin vähän parempaa tulevaisuuden näkymää kuin ehkä nyt tällä hetkellä. Etsitkö löytöjä asuntoflippaukseen? Haetko tuottavia kohteita, osta ja pidä salkkuusi? Meitä asuntosijoittajia kiinnostava kauppapaikka on huutokaupat.com. Onneksi meillä on teitä ihmisiä, jotka käy näitä keskusteluita. Sitä välillä on niin kuin ulkopuolisena vaikea ensin käsittää, että miten kaikki voi olla niin vaikeaa, mutta sitten kun muistaa, että siellä on vähän erilaiset intressit ja on erilaiset vaalit ja
halutaan päästä jatkokaudelle, niin siellä on sitten tulee, niin kuin saattaa samana päivänä tulla vastaan kaksi juttua, jossa toisessa perustellaan ja selitetään ja käännetään asioita sillä tavalla, että taloyhtiön linjasaneeraus ei olisi vuokranantajalle verotettava kustannus ollenkaan, ja sitten lukee pari artikkelia eteenpäin, niin samassa rivissä on sitten, että ehdotellaan taloyhtiön linjasaneerauksiin kustannusta kotitalousvähennykseen, että se, mikä juuri hetki sitten ei ollut kustannus ollenkaan, niin se onkin yhtäkkiä kustannus, joka pitäisi saada niin kotitalousvähennykseen verotukseen juuri se sama kustannuserä, jota ollaan juuri esitetty toisessa eduskunnan kahvilan pöydässä jollekin toiselle saman median toimittajalle, että ei se nyt ole kustannus ollenkaan. Niin se on ihan hyvä, että niitä ei sitten rupea niin kuin liikaa itse analysoimaan, varsinkaan siellä taloyhtiötasolla, mutta toistepäin, niin mä saan kyllä tosi paljon viestejä siitä, ja mä oon todella monelle asuntosijoittajalle ja todella niin kuin yllättävän monelle isännöitsijälle, niin mä oon esimerkiksi lähettänyt Isännöintiliiton tuloutusoppaan. Ja se tuntuu olevan niin kuin monelle isännöitsijällekin vielä vaikea asia, ja jopa se niin kuin joutuu sanomaan, että soita nyt ihmeessä sinne Isännöintiliiton neuvontaan ja käy nyt siellä läpi, että kun tätä linjasaneerausta suunnitellaan, niin pitäisi tämä rahoitus olla siinä yhtenä elementtinä tässä suunnittelussa, niin se ei ole niin helppo asia, kun ne on aina, sitä niin kuin koko ura on tehty sitä suunnittelua samalla tavalla, ja sitten päätteeksi on haettu tutusta pankista taloyhtiölaina. Niin kuin sellaista keskustelua isännöitsijöiden ja hallitusten, asunto-osakeyhtiöiden hallitusten kanssa, jossa pohditaan sitä, että miten niitä kustannuksia, miten sitä, että jos se taloyhtiö saisi 50% lainaa, niin miten sitä asuntosijoittajaa, joka haluaisi maksaa, olisi valmis, halukas maksamaan sen oman osuutensa kertasuorituksena, että miten sitä voitaisiin optimaalisesti hyödyntää asunto-osakeyhtiön ja pankin ja taloyhtiön kannalta niin, että myöskin asuntosijoittaja siitä saisi varmuuden sille, että hän ne aidosti syntyvät kustannukset saisi myös vuokratuloista verovähennykseen, niin se ei olekaan niin helppo. Että jos mä saan jonkinmoisen sellaisen viestin, että jos sitä pystyy sitten sitä tuloutusopasta päivittämään tai jakamaan taas laajalla jakelulla, että kun näitä haasteita on, nämä kulut kasvaa, nämä korjaustarpeet lisääntyy, että se tietynlainen sellainen, että yhdessä mietittäisiin, että miten saadaan tätä ongelmatiikkaa ratkaistua, eikä niin, että se asuntosijoittaja, joka haluaisi sitä tuloutettavaa erää sieltä ottaa kertasuorituksena vastuulleen, että se olisi aina se maanvaiva. No se on just se. Ja niin kuin me puhuttiinkin tuossa, että tämä on itselle tuttu asia tietysti, ja tuota keskustelua käydään, mutta tuohon ehkä mä näkisin just, että ratkaisu on enemmän kyllä kans just se, että me käydään keskustelua pankkien kanssa entistä enemmän. Tällaisen Isännöintiliiton parissa on kyllä tosi tiiviisti yhteyksiä just näihin rahoituslaitoksiin myöskin, ja se, että kyllähän se niin kuin siinä jo tietyllä tavalla sen, niin kuin mä sanoin tuossa, että rahoitus osaksi jo sitä hankesuunnitteluvaihetta ja sen miettimistä, ja voi olla, että jos jossain vaiheessa voi tulla vaikka joku haaste rahoituksen saamisessa, niin se voi olla, että se pankin näkökulmasta muuttuu jopa helpommaksi rahoituksen myöntäminen, jos on esimerkiksi ennakkoon tiedossa, että on vaikka jotain sijoittajaosakkaita, jotka on valmiita maksamaan heti sen taloyhtiön lainaosuuden pois, ja tällaisia musta tuntuu, en ole ainakaan törmännyt, että oli niin kuin missään, toivottavasti näitä on enemmän kuin tiedän, mutta en ole kovin paljon törmännyt, että tämän tyyppisiä keskusteluja oltaisiin käyty jossain, ja se voi monessa kohtaa olla sellainen asia, mitä ei ehkä välttämättä pankkikaan osaa ajatella, että tällainen mahdollisuuskin voisi olla olemassa, ja siihen liittyen, niin tämä on yksi sellainen kyllä asia, missä voi olla hyvinkin paljon mahdollisuuksia esimerkiksi tällaisten korjaushankkeiden edesauttamiseksi. Sen voin kyllä jotenkin sanoa niin kuin tähän liittyen, että valitettavasti me ollaan kyllä Suomessa myöskin sellaisessa tilanteessa, että kyllä me ei, niin kuin, on myöskin sellaisia kiinteistöjä, joita ei kannata korjata. Ja mun mielestä sellaisenkin niin kuin, se, että miten tavallaan taloyhtiö ja kiinteistö ajetaan niin sanotusti loppuun, niin kuin joillekin vanhoille autoille on tapana tehdä, niin sekin on taloyhtiön suunnittelua ja pohtimista, että miten se tekee. Et on tietysti ihan selvää, että jos nyt vaikka esimerkki, että jos vaikka on taloyhtiö, jossa on 200 euroa neljä asunnon arvo ja taloyhtiön
10 huoneistosta 4 on sellaisia, johon ei tuu ostoja eikä vuokralaista, niin kyllähän semmoinen näkymä esimerkiksi 15 vuoden aikajänteellä, niin ei se kauhean juhlavaa ole, että tämän tyyppisiä tilanteita varmasti tulee myös enemmän väärin vastaan, mutta tuohon kysymykseen tämän tuloutusoppaan ja rahoituksen merkityksestä, niin kyllä tämä rahoitus on totta kai, aina kun jos on paljon korjaustarpeet, korjausvelkaa, niin kysymys on sitten just se, että miten se rahoitetaan. Ja tämmöiset ratkaisut, jos nyt vielä niin kuin me sääntelyn puitteissa yhteiskunnassa tehdään sellaista lainsäädäntöä, joka tekee siitä rahoituksesta entistä niin kuin haastavampaa, niin silloin me ollaan kyllä ihan väärällä tiellä. Ja sitten kun me tiedetään jo valmiiksi, että meillä tulee Euroopan tason sääntelyä, pankkisääntely on finanssikriisistä saakka 15 vuotta on kiristynyt tosi vauhdilla. Ja se just tavallaan asuntosijoitustoiminnassakin miettii, että se oli aivan eri keskusteleminen 10 vuotta sitten pankki keskustelemaan siitä, että kuinka paljon saat lainaa, kuin se, että meet tänä päivänä. Tänä päivänä just se, mistä aikaisemminkin puhuin, tavallaan sinne hyvä asiakkuus on myöskin iso tekijä sen rahoituksen neuvottelussa ihan yksilötasolla, mutta se on myöskin sitä taloyhtiön tasolla. Ja me ollaan itse asiassa nyt sen verran Isännöintiliiton selvityksistä ja tutkimuksista, joista nyt itse vastaan, niin me tehdään vuosittain tämmöistä energiabarometria, joka me itse asiassa julkaistiin just tuossa muutama viikko sitten. Ja sitten tehdään myöskin tätä putkiremonttibarometria, joka enemmän keskittyy näihin korjausrakentamiseen asioihin, ja näissä on, rahoitus on yksi keskeinen elementti, ja kyllä niin kuin kaikesta näkee, että se rahoitus on merkittävä pullonkaala hankkeiden eteenpäin viemiselle, ja sen miettiminen ja sen merkitys vaan kasvaa kyllä, että kaiken näköiset niin kuin taloyhtiöiden yhteishankkeet ja uudet ratkaisut ja kaikki tällaiset on enemmän kuin toivottavia, ja sitä tavallaan sitä keskustelua eri toimijoiden ja eri tällaisten niin kuin osallisten kanssa, jotka näihin liittyy, niin sitä pitää käydä kyllä entistä enemmän, mutta suosittelen kyllä niin kuin tavallaan tähän energiakuvioon ja myöskin tähän korjausrakentamiseen ja sen rahoituksen perehtymiseen niin näitä meidän barometrejä, ja tietysti mullekin saa laittaa viestiä ja neuvoja ja kommentteja, että mitä pitäisi ottaa huomioon tämmöisen isännöinnin näkökulmasta ja taloyhtiöiden johtamisen näkökulmasta, jotka olisi olennaisia kehittämiskohteita, koska sitä vartenhan me liitot ollaan olemassa, että me pyritään kehittämään sitä toimintaympäristöä, tehdä siitä ennustettavampaa ja parempaa. Ja onko sinulla ollut pitkään asunto myymättä? Tai onko asuntoa vaikea saada vuokralle kovan kilpailun takia? Rentel tarjoaa virtuaalisisustuspalvelua, jonka avulla saat asunnon erottumaan muista kohteista. Rentel sisustaa asuntosi kuvat tyylikkääksi moderneilla huonekaluilla, jolloin potentiaalinen ostaja tai vuokralainen pystyy hahmottamaan mittasuhteet ja näkemään asunnon kotinaan. Virtuaalisisustaminen on vaivatonta ja edullista perinteisiin stylauspalveluihin verrattuna. Se nopeuttaa tutkitusti myyntiä ja vuokraamista, erottaa kohteen muista asunnoista ja auttaa parhaassa tapauksessa saamaan korkeamman hinnan tai vuokran. Käy katsomassa esimerkkejä sisustuksista ja tilaa virtuaalisisustus osoitteesta rentel.fi/virtuaalisisustus. Oikeastaan sitten vielä niin kuin yhtenä asia tähän rahoitukseen liittyen, kun me ollaan puhuttu tästä energiasta ja energiatehokkuudesta, niin on ihan selvää myöskin se, että tämän energian merkitys ja siihen liittyvät puhtaamaan energian ratkaisut, investoinnit tulee kasvaa, ja siihenkin tarvitaan tietysti rahoitusta, ja kyllä meidän pankkisääntely on myöskin yksi sellainen elementti, joka tulee ohjaamaan siihen suuntaan, että me myöskin niin kuin kannustetaan taloyhtiöitä tekemään tällaisia energiatehokkuusratkaisuja, energiatehokkuusremontteja, ja nämä asiat menee yhdessä tietysti eteenpäin, ja puhutaan esimerkiksi tällaista vihreästä rahoituksesta. Kyllä me varmasti tullaan näkemään sillä tavalla, että jos ja kun Euroopan keskuspankki ja komissio ohjaa entistä enemmän siihen, että tehdään tällaisia energiatehokkuusratkaisuja, niin se tarkoittaa sitä myöskin, että pankkien pitää tarjota tällaisia lainoja, joilla sit parannetaan energiatehokkuutta, ja se tulee olemaan entistä isompi osa tässä lähivuosina ja varmaan ihan lähiaikoinakin kuullaan näistä asioista enemmän. Ja sitten se käytännössä tarkoittaa sitä, että jos ja kun korjaushankkeessa parannetaan energiatehokkuutta, niin silloin tämä tämmöinen vihreä rahoitus meilläkin Suomessa, aika moni pankki jo tarjoaa tämän tyyppisiä vihreän rahoituksen ratkaisuja, niin sen osuus kasvaa.
Ja sitten se tarkoittaa sitä, että voi olla, että pankkeja säännellään sillä tavalla, että ne ei oikeastaan saa, niiden pitää kasvattaa sitä vihreiden rahoituksen määrää, jolloin se tarkoittaa sitä, että se vihreä rahoitus on sitten jopa edullisempaa, jos ja kun, ja mä uskon, että tulee menemään silleen, että komissio entistä enemmän ohjaa siihen suuntaan, että pitää olla tällaista niin kuin ESG, tätä vastuullisten rahoituksen järjestelmän lainoitusta enemmän, ja se näkyy kyllä meillä tulevina vuosina entistä enemmän kyllä myöskin rahoituksessa. Eli jos tässä nyt väliyhteenvetona yrittää jonkinlaista synteesiä tehdä, niin jokaisen nykyisen asuntosijoittajan ja vuokranantajan niin pitäisi osallistua sinne taloyhtiön yhtiökokouksiin ja mennä mielellään sinne hallituksen mukaan ja tuoda esille näitä asioita, että siellä on kasvaneita tarpeita keskittyä nimenomaan sen taloyhtiön kustannuspuoleen, koska nämä kustannuserät on nousemassa, ja sitten kasvavia tarpeita keskittyä tähän taloyhtiön pitkäjänteiseen, systemaattiseen kunnossapidon suunnitteluun ja toteutukseen, jonka osalta erityisen tärkeäksi tulee sen rahoituksen suunnittelu ottaminen mukaan siihen aikaiseen vaiheeseen ja selvittämään sitä, että millä tavalla asuntosijoittajat, yksityiset vuokranantajat voisivat olla osa ratkaisu mahdolliseen ongelmaan siellä rahoituksen osalta sen sijaan, että mietittäisiin, että ne on tällaisia niin kuin altistajia, joita pitäisi hätkiä ja potkia kauemmas, niin näihin oleellisiin asioihin pitäisi jaksaa keskittyä. Ne on nyt entistä haastavampia ja tärkeämpiä sen sijaan, että yrittää siellä ratkoa näitä kaikkia geopoliittisia ja erilaisia energiapoliittisia ja erilaisia ideologisia päätöksiä, mitä sitten tulee tai ei tule, vaan että siellä on ihan näitä aitoja oikeita haasteita, joihin pitäisi jaksaa keskittyä. En osaisi kyllä itse yhtään sen paremmin tiivistää, että se on just noin. Ja sitten, no ehkä mullakin on tietysti, mä puhun aika paljon isoista asioista ja tavallaan tällaista yhteiskunnallisista toimintaympäristön muutoksista ja kellään ei ole niin kuin oikea, tai niin kuin selkeät oikeat vastauksia, mutta jos sen vielä niin kuin vie sinne taloyhtiötasolle, osakastasolle, tämä on kaikki on niin kuin olennaista ja tärkeää on se, että me tehdään yhteistyötä ja ratkotaan yhdessä niitä asioita. Ja sitten jos mä vielä niin kuin yksinkertaistaisin niin kuin taloyhtiötasolle niin kuin sitä, että nyt tästäkin keskustelusta tai näistä mun niin kuin näkemyksistä ja puheista, niin ei nyt kannata niin kuin saman tien soittaa isännöitsijälle tai taloyhtiön hallituksen puheenjohtajalle, että nyt pitää ruveta tekemään tota ja tota ja tota ja tota ja tota ja tota ja tätä ja tota ja tota, vaan jokaisessa taloyhtiössä kannattaa keskittyä siihen, että tehdään perusasiat hyvin ja kunnolla. Ja tehdään niitä suunnitelmia, mietitään sitä kunnossapitotarvetta, tehdään asia kerrallaan järkevästi. Ja sitten se, että siihen yhteyteen ehkä tuo vähän enemmän uutena sitä, että miten tämä energiatehokkuus, että onko tämä sellainen, tai niin kuin käytännössä aina kun jotain korjataan taloyhtiössä, pitäisi mun mielestä miettiä sitä, että onko tässä jotain mahdollisuuksia, että me voitaisiin jotain niin kuin energiatehokkuutta parantaa. Tavallaan tällaisia matalalla roikkuvia hedelmiä kannattaa taloyhtiössä poimia, mutta se pääasia on kuitenkin se, että hoidetaan yhtiön asiat kunnolla, hoidetaan perusasiat hyvin, hoidetaan talousarviot hyvin, suunnitellaan, ennakoidaan, tehdään 5 vuoden suunnitelmat, mielellään jopa joskus 10 vuoden suunnitelmat. Taloyhtiöllä olisi strategia, että mitä me tehdään. Aina se strategia on iso sana ja semmoinen juhlavakin sana, mutta strategia käytännössä voi olla vaikka sitä, että parannetaanko me yleistä asumisen tasoa, pidetäänkö me se ennalleen, että se on just hyvä nyt, vai annetaanko me sen vähän laskea. Tai sitten sitä, että pyritäänkö me yksinkertaisia asioita, joista voi sitten sekä osakkaat että isännöinti saada kiinni. Ja taloyhtiön strategia on mun mielestä just ensisijaisesti just taloyhtiön hallituksen juttu. Ja se antaa työkaluja kaikille, se antaa yhteistyö ymmärrystä kaikille. Ja semmoisen ymmärryksen, yhteisymmärryksen lisääminen on se taloyhtiön homma. Mutta vielä niin kuin alleviivatakseni sitä, että ei kannata säntäillä mihinkään taloyhtiön kiinteistöhallinta on pitkäjänteistä puuhaa, suunnitelmallista hommaa ja sitä pitää tehdä yhdessä isännöinnin taloyhtiön hallituksen yhteistyönä ja luoda sitä luottamusta. Avoimuus on tosi tärkeää ja ne on niin kuin oikeat elementit siihen, että tehdään asioita kunnolla. Voi olla, että on nyt jossain taloyhtiössä on tollainen hanke käynnissä
ja sitten vasta se ehkä 2024 käydään sitten siihen energiaselvitykseen tai johonkin muuhun. Asiat järjestyksessä. Yksi isännöitsijä sanoi mulle, se on ehkä vähän turhankin yksinkertaistettu, mutta sanoi sillä tavalla, missä on ihan hyvin perä, että talot on, ja kiinteistöt on vähän niin kuin ihmisiä, että välillä käydään parturissa ja välillä vähän ostetaan uusia vaatteita ja sitten joskus täytyy leikata se koko lonkka ja vaihtaa se, mutta se, että sitten taas mennään eteenpäin. Et siinä on vissi perä, että asioita pitää tehdä kuitenkin sillä tavalla niin kuin pitkäjänteisesti ja suunnitelmallisesti ja semmoinen niin kuin, kuitenkaan sellainen turha hätäily ei mun mielestä johda kyllä hyvin päätöksiin. Tämä on varmaan yksi asia, missä me asuntosijoittajat ollaan kuitenkin ehkä pikkusen tavallista asukasta omistajaa edellä, että tämä strategiasana ei totaalisesti meitä pelota ja ehkä justiinsa voidaan sitäkin auttaa siellä asunto-osakeyhtiöiden kokouksissa, että se strategia ei tosiaan tarvitse olla se mappi, mikä on jossain konsulttivitseissä kuultu, että tehdään sinne kerran vuodessa sinne hyllyyn hylättäväksi, vaan että yksi A4:nkin olisi jo tosi pitkä, kunhan käydään sitä keskustelua, että onko meidän taloyhtiön strategia kolmesta vaihtoehdosta yksi, me tehdään ennakoitua selvityksiin ja arvioihin perustuvaa pitkäjänteistä kunnossapitosuunnittelua vai B, me tehdään lyhytjänteisesti, korjataan aina kun sattuu ja maksaa paljon, mutta yhtään rahaa ei turhaan kuruteta etukäteen, vaan maksetaan sitten se, mitä se maksaa, kun se valurautaputki poksahtaa, vai C, päätetäänkö me yhteisesti, että me paikka korjataan ja pidetään taloyhtiö minimaalisin kustannuksin asumiskäytössä niin pitkään kuin se voidaan pitää ja ajetaan se taloyhtiö alas. Siinä se strategia on. Näin strategiset vaihtoehdot, käydään niitä läpi ja sitten päätetään enemmistöllä, että mitä lähdetään toteuttamaan. Ja sitten se on päätetty, niin sitten ei enää sen jatketa sitä vatulointia joka kerta, että säästetäänkö me kustannuksia joka paikassa vai lähdetäänkö me tekemään sitä kuntoarvioa, että me ollaan se linjaus jo tehty, että me lähdetään tekemään kuntoarvioa ja sitten me lähdetään tekemään sitä 10 vuoden PTS ja siitä hankesuunnitelmaa, että tällaiset isot linjaukset vaan käytäisiin ja päätettäisiin ja sitten lähdetään niitä toteuttamaan, että jokainen taloyhtiön kokous ei ole aina nollapisteestä uudestaan aloitettavaa keskustelua. Just näin, ja sitten eikö se ole mahtavaa, että olet itse asuntosijoittajana ja sitten näet, että tuossa hetkinen onpas kiinnostava kohde, että tuohon voisi sitten vielä huomaa sen, että taloyhtiön strategia ja se sopii mun omaan asuntosijoitusstrategiaan. Ja sitten mä suosittelen kyllä, että jos on oma asuntosijoitus, tämä on oikeastaan taloyhtiön strategiat ja taloyhtiön pitkäjänteinen hoitaminen, että just se tavallaan tällaisissa maailman myllerryksissä ja murroksissa, niin se oma sijoitusstrategia, niin sen niin kuin siihen luottaminen, sen läpikäyminen ja sen pitkäjänteinen pohdinta. Ja se menee ihan yksi yhteen, että jos löytyy semmoinen taloyhtiö, jonka strategian se oma asuntosijoitusstrategia sopii, niin ideaalitilanteessahan just niin. Ja tietysti se, että jos sulla on asuntosijoitusstrategia taloyhtiö, jolla ei ole oikein strategia, niin totta kai silloin kannattaa käydä sitä keskustelua, että miten ne strategiat sopii yhteen. Ja tietysti siinä on niin kuin sekin, että harvemmin kannattaa sellaista asuntosijoitusta tehdä, jossa strategiat ei mene ollenkaan yhteen taloyhtiön hallinnon kanssa tai johtamisen kanssa. Ja nämä mun mielestä on tosi kiinnostavia asioita ja mun mielestä niihin kannattaa kyllä niin kuin miettiä ja paneutua, että miten sen oman asuntosijoitusstrategia toimii suhteessa sen, missä se sijoittaminen tapahtuu, eli se taloyhtiö. IFin vuokranantajan vakuutuksen saat helposti verkosta. Laske hinta if.fi/vuokranantaja. Vuokraovi on suosituin vuokra-asuntojen markkinapaikka, jossa hyvää vuokrakotia etsivät vuokralaiset ja niitä tarjoavat vuokranantajat onnistuvat löytämään toisensa helposti. Vuokraovi.com. Sitten sellainen asia, nyt kun sä oot pikkusen päässyt ehkä sieltä katsomaan tätä meidän vuokranantajien toimintaa nyt sieltä vähän niin kuin etäämpää. Oot itse vuokranantaja, asuntosijoittaja, mutta et ole enää töissä siellä vuokranantajien organisaatiossa, niin voit vähän katsella niitä asioita myöskin etäänpää, niin meille ehkä osittain ihan järkevästi tai ainakin ymmärrettävästi, kun tämä elinkustannusindeksi on vuosikausia ollut sellainen perinteinen vuokrankorotusehto, joita hyvin moni, varsinkin vanhempi vuokranantaja käyttää, ja sitten
siinä ei ole oikein mitään semmoista kovin suurta heiluntaa tapahtunut moneen vuoteen, niin sitten me ollaan ikään kuin yhteisesti ajateltu ja toisillemme kerrottu ja blogeissa kirjoitettu ja webinaareissa koulutettu, että yksityinen vuokranantaja, niin sen yksi kilpailuetu on se, että se jättää niin kuin vuokrankorotukset tekemättä, että painotetaan tällaiseen pitkäjänteiseen vuokrasuhteeseen ja siihen yksi hyvä keino on, että ei joka vuosi koroteta niitä vuokria. Osa on sitten ehkä huomannut, että on olemassa näitä suuria toimijoita, joilla on sellaisia kilpailuetuja, verkkokauppaa, olematonta vakuutta tai nollavakuutta, joihin monella meillä yksityisellä on niin kuin mahdotonta tai vaikeaa sopeutua. Ja sitäkin kautta me on ajateltu, että tämä vuokrien korottamatta jättäminen on hyvä kilpailukeino, kun näissä tietojärjestelmäohjatuissa niin lähtee automaattikirjeet silloin kerran vuodessa, kun on se aika se kirje lähettää. Ja nyt mä oon ajatellut, että mä alan tätä keskustelua vähän käymään, että onko tämä pitkäjänteisesti tai just nyt tässä tilanteessa, kun mä tuossa alussa luettelin, että kaikki erilaiset palvelulaitokset, jotka meille meidän asunto-osakeyhtiöihin vakuutuksia ja vettä ja jätevettä ja korjauksia ja lämmitystä ja jätehuoltoa, kiinteistöveroa, kaikkea mitä sinne myydään siivousta, niin kaikilla niillä on hinnankorotusehdot ja ne korottelee hintoja. Pitääkö jossain kohtaa meidän vuokranantajienkin, yksityisten vuokranantajienkin lähteä miettimään sitä, että onkohan tämä meidän kykyyn säilyttää se asunto kilpailukykyisenä, asumiskelpoisena, kodinkoneet, sen nykytason vaatimuksen mukaisina, remonttien tekeminen, niin onko tämä, että ei korotella niitä vuokria, niin onko tämä enää meidänkään kannalta se kaikista paras kilpailukeino? Mitä ajatuksia sulle tällainen pohdinta nyt herättää? No paljonkin tulee kaiken näköistä. Tämä on ehkä just sitä, että olen itse miettinyt myöskin sitä omaa asuntosijoittamistani ja siihen liittyviä nyansseja ja se, tietynlaista, että miten sitä omaa strategiaa kehittää. Voisi sanoa itse, että kun olin sun vuokraantajilla, niin mä olin sinne intohimoinen niin kuin, että itse vuokrauksen kannattaja, että kyllä se on se juttu ja kyllä mä tietysti kaikille vuokraantajille sanoisin, että kyllä semmoiset niin kuin peruselementit ja siitä vuokralaisvalinnasta, vuokrasopimuksesta, tämän tyyppisistä asioista se pitää tehdä niin kuin huolella, mutta ehkä nyt kun on vähän ehkä on sijoitustoiminta vähän kasvanut ja muuta, niin tietyllä lailla on niin kuin miettinyt myöskin semmoisen erikoistumisen kautta, että onko se sit välttämättä semmoinen niin kuin niin, että se itsevuokraus on aina paras vai onko siinä niin kuin se, että sä käytät sitä asiantuntemusta, jolla on satoja vuokrauskertoja. Mä puhun tietysti välittäjistä tässä tapauksessa. Tai jopa sitten hallinnointipalvelusta, joka tietyllä tavalla niin kuin ratkaisee jopa tätä problematiikkaa, jos ja kun se on tietysti hyvin hoidettu ja tätä asiaa on siellä mietitty. Että ne asiat pitää käydä läpi. Totta kai mä niin kuin sanoisin, että kyllä yksityiset vuokraantajat on semmoinen tietynlainen kilpailuetu tässä vuokraantajan markkinassa, jossa on isoja toimijoita ja rahastoja ja muita. Ja sitten on näitä julkisen tuen ARA-tuettuja kohteita, niin kuin se tässä markkinassa yksityiset vuokraantajat on kuitenkin se iso toimija myöskin suhteessa näihin, että oikeastaan nämä isommat vapaarahoitteiset toimijat on tässä kasvanut, nämä rahastot ja muut toimijat, mutta se, että yksityisen vuokraantajan se kilpailuetu on tavallaan ollut ehkä vähän liian kapeasti sitten tietynlainen joustavuus ja kyllä se niin kuin tässä näkökulmassa, että kyllähän se niin kuin yhteinen sopimus kuitenkin sitten vuokralaisen kanssa, se, että miten mennään ja miten mennään eteenpäin, niin kyllä näiden vuokrankorotusten, että kyllähän niitä pitäisi pystyä tekemään, varsinkin sellaisessa yhtälössä, että jos kulut vaan kasvaa, rahan arvo laskee, niin kuin me tiedetään, rahan reaaliarvo laskee, niin sen, tietysti se tuottoyhtälö muuttuu huonommaksi, ja jos ei sitä niin sanotusti sitä omaa tuottoa ja sitä pysty tavallaan puolustamaan, niin silloin me vähän turhaan mennään sellaiseen, että siitä sijoittamisesta tulee vähemmän kannattavaa, ja niin kuin nämä
uudet ehdotukset uusiksi sääntelyiksi entisestään tekisi siitä vähemmän kannattavaa, niin kyllä se ohje siitä, ettei niitä vuokrankorotuksia kannattaisi tehdä, niin kyllä se on mun mielestä hiukan virheellinen. Et siitä näkökulmasta, että aina pitäisi tapauskohtaisesti kuitenkin käydä ne keskustelut siitä silloin vuosittain näistä vuokrankorotuksista. Voi olla niin, että voidaan päätyä sellaiseen tilanteeseen, että vuokraa ei siinä hetkessä koroteta, se riippuu markkinatilanteesta ja kunkin tapauskohtaisesti niin kuin eri tilanteesta, mutta kyllä mä olen aina sanonut jo kyllä itse asiassa vuokranantajillakin sitä, että kyllä ne vuokrankorotukset pitää tehdä niin kuin kannattaa tehdä sopimuksen mukaan ja mun mielestä se ehkä korostuu kyllä varsinkin nyt näinä aikoina, kun kulujen kulmakerroin on selvästi kasvussa, ettei tule sitten niitä yllätyksiä, joihin ei ole varautunut, että ei ole riittäviä puskureita just sen lieden vaihtamiseen tai muuta, että se ei ole niin kuin liian tiukassa kuvio. Ja kyllä mä täytyy sanoa, että mä oon nyt itse sanoin tuosta erikoistumisesta, että mä oon niin kuin ajatellut, että se aika monta vuokrauskertaa ei mitenkään hurjaa määrää, mutta on sen verran paljon vuokrauskertoja niin kuin omatoimisestikin tehtynä, mutta kyllä mä oon ajatellut, että mä enemmismäärin nyt pyrin ulkoistamaan sen vuokrauksen, ja sitten mä itse pyrin keskittyä tällaisen ehkä näihin taloyhtiön kehittämiseen. Et mä oon nyt on kahdessa taloyhtiössä, on hallituksen puheenjohtajana ja se on mun mielestä tosi kiinnostavaa, vaikka nyt tietysti isäntätiliitossa onkin teissä, mutta se on ammatillisesti hurjan kiinnostavaa ja sitten myöskin näiden niin kuin taloyhtiöiden niin kuin haasteiden ratkominen on hurjan kiinnostavaa ja siinä on paljon semmoisia mahdollisuuksia myöskin niin kuin sitä omalle sijoitustoiminnalle luoda niitä parempia olosuhteita ja ennustettavuutta. Ja kun meillä on kuitenkin kaikilla rajallisesti aikaa, niin tavallaan mun mielestä kannattaa siinä omassa sijoitustoiminnassa miettiä niitä, että mihin sen ajan käyttää. Että kyllä mä sitten mielelläni vietän aikaa lasten harrastusten parissa ja päivääkään ei mene ilman Turun Palloseuraus jollain tavalla mun elämässäni. Se, että jos mä jotain voin siitä ulkoistaa ammattilaisille, niin sen mä kyllä mielelläni teen ja keskityn sitten ehkä niihin asioihin, mihin mulla on enemmän annettavaa. Mutta tuohon niin kuin alkuperäiseen kysymykseen vielä, että kyllä se pitää kannattaa hoitaa se vuokrankorotusmalli kyllä niin kuin sillä tavalla, että ne vuokrat ei ole niin kuin, että ne seuraa sitä markkinaa ja seuraa sitä, että miten se oma asuntosijoitusstrategia menee ja jottei sitten tuu tavallaan sellaisia yllätyksiä, että hups, että mitäs nyt tapahtuu, että menee niin kuin meneekin se strategia ihan reisille niin sanotusti. Mä vielä tarkennan mun kysymystä tai kysymyksen alustusta niin sillä tavalla, että toki meillä on paljon yksityisiä vuokranantajia, jotka tekee tasokorotuksia vuokrasuhteiden välissä tai vuokralaisen vaihtuessa, ettei nyt sitten jokainen kuuntelija hermostu siihen, että mitä se noin sanoi, että kukaan ei korota koskaan vuokria. Ehkä nyt se mun pointti oli se, että ruvetaan avoimemmin silmin ehkä katsomaan ympärille ja kyselemään, että mikä olisi sellainen samaa ajatusmaailmaa, samaa filosofiaa, ikään kuin sitä meidän asiakaspalveluhenkisyyttä, joustavuutta, silti kunnioittavaa lähestymistapaa, vähän uutta lähestymistapaa, että miten niitä vuokrankorotuksia voisi tehdä, että kyllä se tietous, mikä meille aikaisemmin vuosikausia on ehkä saattanut tulla tai meidän asiakkaille vuokralaisille, niin on saattanut olla tietyllä tavalla tällaista kohtuuhintaisen asumisen ylivoimaisuuden kautta vähän värittynyttä, mutta sitten toisaalta tällä hetkellä se tieto, mikä tulee joka paikasta, joka uutisessa on se, että inflaatio ja bensa, energia, lämmitys, kaikki nousee. Niin tällä tietoudella, niin kyllä siellä varmaan alkaa olla sitten jo pikkuhiljaa sellaisia vuokralaisia, jotka ihmettelee että, ja odottelee, että koska se vuokrankorotuskirje tulee tai mikähän tuossa vuokranantajassa on vikana, kun tämä ei niin kuin yhtään nouse. Että se odotusarvokin siitä muuttuu, että jos kaikki muut uutiset huutaa inflaatioon 4%, niin sitten se, että jos vaan 2
prosenttia korottaakin vuosittain, niin se on sitten sellainen positiivinen, ehkä siihen odotukseen nähden. No se on just se. Näissä ARA-asunnoissa, niin mä oon oikein testannut vähän taas puolikiusallani sitä, että kun siellä on tällainen omakustanne hinnat, on tällainen periaate, niin mä oon kysynyt asuntomarkkinoiden Twitterissä monta kertaa, että mitäs tämä ARA-vuokrat nyt, mitäs se toimiikaan se omakustanne hintaperiaate, kun nämä kustannukset näyttää nyt olevan kovasti nousussa, niin vaikka siellä nyt on sitten aika paljon työntekijöitä siellä organisaatiossa, niin niillä on kaikilla jotain muuta kuin nyt kukaan ei tule kertomaan, että miten ne toimii, niin osaatko sä selittää, että kun nämä kustannukset nousee, niin miten se siinä ARA-maailmassa sitten tämä omakustanne hintaisuus, niin mitä tapahtuu ARA-vuokrille? No se voisi sanoa sille, että on aika varma, että esimerkiksi tämä vuosi tulee olemaan sellainen, kun ARA-vuokrat nousee enemmän kuin vapaarahoitteiset vuokrat. Ja se johtuu just tuosta, minkä nostit esille, että ARA-vuokrajärjestelmä, sehän on tietynlainen vuokrasääntelyjärjestelmä. Ja se lähtee siitä, että se on, niin kuin sanoit, tämä omakustannusperiaate, mikä tarkoittaa siis tietysti sitä, että ne kaikki hallinnolliset kulut, lämmitys, sähkö, vesi ja niin edespäin, ne niin kuin viedään sinne vuokraan. Sitten se, millä se ARA-vuokra tehdään niin sanotusti lainausmerkeissä kohtuuhintaiseksi, mä en käytä sitä termiä, koska se on vain hyvesignalointi ja se kohtuuhintainen, mutta se, että se viedään sinne vuokriin ja se, millä se vuokra tehdään kohtuuhintaiseksi, on se valtion ja kaupungin tai kunnan tuki. Ja se tarkoittaa siis alempaa tonttivuokraa tai alennettua tonttikustannusta, ja se on tyypillisesti on niin kuin 50-60% siitä markkinavuokrasta esimerkiksi, mikä sille tontille tulee. Sitten siihen liittyy tietysti lainatakausmallia ja semmoinen niin kuin virhetulkinta ehkä suomalaisessa asuntopoliittisessa keskustelussa on myöskin se, että puhutaan näistä korkotukimenoista. Ja korkotuki on yksi sellainen elementti, kun näihin liittyy tällainen valtioasuntorahaston lainajärjestelmä, niin sitten puhutaan siitä, että korkotuet on pieniä, mutta kun asia on niin, että yhtään ARA-vuokra-asuntoa ei rakennettaisi tai korjattaisi ilman sitä valtion lainatakausta. Kun on näin, niin voi miettiä, että kuinka iso tuki merkitys sillä, että se valtio aina tulee sitten hoitamaan sen kustannuksen. No, kun nyt tuohon niinku kysymykseen vielä tämä niinku taustaksi tähän niinku keskusteluun, tuohon kysymykseen lisättyy vielä se, että jos nyt mietitään, että niin kuin sanoit, että tämä KYKI-indeksi, tämä kiinteistön ylläpidon kustannusindeksi on nyt vaikka 4,1% ollut, niin se käytännössä on aika lailla yksi yhteen se, miten paljon ne ARA-vuokrat nousee. Ja näitä tulee ihan varmasti tulee niin kuin vuokrankorotuskirjettä sitten tästä johtuen. Ja se on mielestäni kiinnostavaa ehkä tässä suomalaisessa yhteiskunnassa, kun meillähän ei ole tätä vuokrasääntelyä isossa mittakaavassa. Että jos mä puhun vaikka saksalaisen heidän vuokraantajajärjestön kanssa, niin se edunvalvonta on ihan erilaista tietyllä tavalla vuokraantajille. Koska silloin he miettii, jos mietitään energia-asioitakin esimerkiksi, heidän edunvalvonnan kärki on oikeastaan siinä, että kun tulee uutta sääntelyä, niin miten se uusi sääntely ajetaan täysimääräisesti ja ehkä vähän jopa, no jos mä vähän kärjistin, ehkä jopa vähän yli sinne vuokraan. Sehän on tietysti aivan eri vuokramarkkina, aivan eri vuokramarkkinajärjestelmä, ja kyllä mä nyt on tietysti ruotsalaistenkin kanssa ollaan keskusteltu paljon tässä, tai on omassa työssäni keskustelu jo vuokraantajille ja nyt isännöintiliitos myöskin, niin se on aivan eri lailla toimiva vuokramarkkina, eli käytännössä se niin kuin vuokramarkkinahan ei toimi, ja se tarkoittaa myöskin sitä, että tietyllä tavalla vuokra-asuminen on yleisempää kuin jos sä saat tällaisen vuokrasäännellyn asunnon, joka ei ensinnäkin niin kuin vuokralaisesta ei juurikaan, esimerkiksi Saksassa vuokralaiset on tietyllä tavalla tosi hankala päästä eroon, ja sitten se tarkoittaa niin kuin sitä, että se todennäköisesti on pitkällä aikajänteellä edullisempaa asumista kuin esimerkiksi omistusasuminen on. Ja tämä on se tietyllä tavalla yksi semmoinen taustamekanismi, miksi esimerkiksi Saksassa asutaan enemmän vuokralla kuin vaikka Suomessa. Et kyllä me tullaan näkemään, että ARA-vuokrat nousee,
nousee huomattavasti enemmän. Ja sitten me ollaan taas vähän hassussa tilanteessa, kun puhutaan näistä taas kerran lainausmerkeissä kohtuuhintaisuudesta. Ja pahimmillaan se johtaa sitten taas siihen, että sitten meillä päättäjät rupeaa pohdiskelemaan että, tai esittämään, että nyt meidän täytyy kohtuuhintaistaa tätä kohtuuhintaisuutta ja näin edespäin. Ja sitten se johtaa taas kerran omasta mielestäni hiukan huonoa lyhytjänteiseen päätöksentekoon. Mutta tämä on niinku hyvä tunnistaa. Tietysti tässä on niinku se, että se näkökulma, että kun kustannukset nousee, niin se tietysti varmaan jollain aikajänteellä tai mun mielestä nyt jo näkyy vähän sitä, että kysyntä taas vuokra-asunnoille lisääntyy ja tietysti se luo sitten, jos mietitään niinku tämmöistä vapaa-rahoitteista vuokraustoimintaa, niin se luo sitten myöskin sitä kautta edellytyksiä sille, että se vuokrien hinta nousee ihan vaan sen kysynnän nousun takia, mutta se on vähän toinen asia, mutta se on ihan selvää, että kyllä niin kuin aravuokra-asumisessa ja aravuokrat tulee nousemaan ja kyllä meillähän on 270 kuntaa, eli käytännössä kaikki, jos nyt vähän kärjistää, niin kaikki alle 50 000 asukkaan kunnat ja voisi sanoa melkein jopa alle 100 000 asukkaan kunnat on sellaisia, joissa rupeaa aravuokrat olemaan korkeampia jo niin kuin kaksioista suuremmissa asunnoissa kuin vapaa-rahoitteiset vuokrat ja siellä tavallaan se näkyy se vuokramarkkinan jousto sitten taas niin kuin vuokralaisen hyväksi ja kyllä mä luulen, että me tullaan näkemään niin kuin sitäkin, että tuota vuokra-asumisen kysyntä kyllä kasvaa johtuen just näistä kustannuspaineista ja tästä maailman myllerryksestä. Kiinnostaako sinua uudisasunnot Suomen kasvukeskuksissa? Peapin asunnot sijaitsevat hyvillä paikoilla ja ne suunnitellaan toimiviksi kestämään aikaa. Akavaraiselta ja luotettavalta yhtiöltä hankittu uusi asunto on huoleton ja helposti vuokrattavissa. Saat tiedot uusista kohteista sähköpostiisi ennen julkista ennakkomarkkinointia liittymällä avainasiakkaaksi osoitteessa peapkoti.fi/avainasiakas. Tässä oli muutama hyvä pointti, että me tietyllä tavalla epäpoliittiset asuntosijoittajat, yksityiset vuokranantajat, niin meille ehkä on opetettu tai me ollaan opittu se, että vuokrat määrittyy markkinoilla. Nyt sitten, jos ja kun meillä on tällainen ARA-järjestelmä, omakustannejärjestelmä, niin kun ne kustannukset määrittyy markkinoilla, kustannukset nousee, niin siellä niissä kaupungeissa, joissa ne ARA-asuntojen vuokrat on ollut siellä halvempia kuin vapaa-rahoitteiset, niin niillä markkinoilla sitten tämän automatiikan myötä niin ARA-asunnot alkaa puskemaan väkisin omia vuokriaan ylöspäin, mikä tietyllä tavalla sitten auttaa meille, että vuokrat määrittyy markkinoilla yksityisille vuokranantajille mahdollisuuden ajatella sitä samaa niin, että nyt ne halvimmat vuokrat sieltä nousee. Että vaikka me korotetaan vuokria, niin me ollaan edelleen suhteessa samassa asemassa näiden markkinoiden alhaisempien vuokrien kanssa, jotka nyt ei sitten satu olemaan markkinaehtoisia, vaan ne sattuu olemaan nimenomaan ARA-ehtoisia vuokria. Ja toinen asia, minkä nostit siellä esiin, mitä varmaan moni ei ehkä ole tajunnut tai sitä ei ainakaan koskaan missään kerrota, että Suomi on tosiaan täynnä kaupunkeja, jotka voi ihan hyvin toimia vielä asuntosijoituskaupunkeina pitkään tai ikuisesti, joissa on näitä ARA-kohteita, joissa juuri tästä samasta sääntelystä johtuen, niin markkinavuokrat onkin halvempia kuin ARA-vuokrat. Just näin, ja se on hyvä tunnistaa kyllä, että mikä on sen oman markkinan tilanne, ja just tämä on erittäin hyvä huomio, että kyllä se niin kuin tavallaan koko se vuokramarkkinan ymmärrys, että kyllä aika pitkälle pääsee siitä, että menee sen oman kunnan kaupungin vuokrataloyhtiön sivuille ja lukee sieltä vuosikertomusta, että kuinka paljon, mikä siellä on täyttöaste, niin se kertoo aika paljon siitä koko kaupungin vuokramarkkinasta, sen kehityksestä ja myöskin sitten sen oman asuntosijoitustoiminnan näkökulmasta se, että mikä on niin kuin kysyntätilanne sille omalle asuntosijoitukselle, että se on tosi olennainen tekijä kyllä sellaisen niin kuin kaupunkitason tarkastelun siitä, että miltä se oma asuntosijoitus näyttää. Toinen tässä, että vuokrat määrittyy markkinoilla, niin meillä on sitten ehkä sellainenkin pieni virhekäsitys meille syntynyt, että jos siellä markkinoilla tapahtuu sellaista ilmiötä ihan mistä syystä tahansa, joita mä en nyt halua tässä lähteä sen enempää pohtimaan, että mikä johtuu mistäkin, niin jos nyt sattuisi käymään vaikka sillä tavalla, että useammasta syystä alkaisi näyttämään, että Helsingissä on paljon
tyhjiä vuokra-asuntoja tai niiden tarjonta on kasvanut ja vuokra-ajat ne pysyy markkinoilla pitkään, niin meillä on ehkä sitten sellainen virhekuvitelma, että sitä kysyntää saataisiin kasvatettua, kun lasketaan vuokrapyyntiä. Niin. Ja silloin, jos tällainen olisi totta, niin silloin pitäisi kysyä ja pohtia sitä, että kuinka paljon pitää kollektiivisesti esimerkiksi Helsingissä yksityisten vuokranantajien laskea vuokrapyyntejä, jotta ympäristökunnissa alkaisi näkymään irtisanomisilmoituksia sen takia, että sieltä muutetaan Helsinkiin reilusti laskeneiden vuokrapyyntien seurauksena. Aivan. Se on hyvä pointti. Totta kai yksilövuokranantajatasolla voi käydä juurikin niin, että tiputtamalla sitä vuokrapyyntiä justiinsa siinä ajan hetkessä ja siinä taloyhtiössä ja sillä markkinalla, niin voikin saada napattua siltä toiselta vuokranantajalta sen vuokralaisen, vaan sen takia, että on tiputtanut sitä vuokrapyyntiä 50 euroa tai 100 euroa ja sillä tavalla saa sen asuntonsa vuokrattua, eikä siinäkään ole mitään pahaa. Mutta semmoinen yleisoletus siitä, että nämä markkinoiden kysyntä, kokonaiskysyntä kasvaa sillä, että kaikki vuokranantajat, yksityiset vuokranantajat lähtee nyt kollektiivisesti tiputtamaan vuokrapyyntöjä, niin se alkaa toimimaan vasta sitten, kun jossain muualla alkaa näkymään irtisanomisilmoituksia, kun lähdetään muuttamaan kohti alentuneita vuokratasoja. Joo, kyllähän tämä niin kuin korona-aikana on itse asiassa on kyllä on havainnut sitä kyllä jonkun verran, että sitä on jopa aika reiluja pudotuksia tehty ja sitten sen niin kuin voi kyllä niin kuin miettiä, että onko se niin kuin pitkässä juoksussa kannattavaa ja tota pitäisi aina miettiä kyllä niin kuin laajemmin just näitä, että se on hyvin epätodennäköistä, että joku tota vaihtaisi asuntoa 10 tai 20 takia. Tavallaan siinä voi olla, että sä et niin kuin kysyntä ei lisännykään. Voi tietysti olla, että on jotain sellaisia, yleisesti markkinassa on jotain sellaisia niin kuin vuokrataso tai jotain pisteitä, jonka alle menemällä se kysyntätilanne muuttuu aivan erilaiseksi, mutta se ei liity tavallaan siihen, että ehkä sen, niin kuin sen saman alueen sisällä tehtäviin niin kuin pieniin muutoksiin. Ja kyllä tuossa aika monesti musta tuntuu, että siinä on kyllä on ymmärrys ja tieto myös parantunut huomattavan paljon, mutta se, että koska ja milloin olet markkinoilla. Joskus saattaa olla, että menee ihan loistavasti ja tulee tosi hyvä vuokralainen ja tosi hyvällä vuokrapyynnöllä sisään, mutta se voi olla ihan sattumaakin. Ja tavallaan sellaisten sattumien poissulkeminen tai just se, että milloin se on vuokrattavana. Että se on ihan eri maailma vuokrata asuntoa marraskuussa kuin heinäkuussa. Samantyyppisiä on myöskin niin kuin asuntokaupan puolella, samanlaisia niin kuin, hot seasoneja voisi sanoa tai tämän tyyppisiä. Ehkä tähän niin kuin kysyntätilanteeseen yksi asia, mikä voi olla tällainen piilevä asia, josta saattaa tulla ja mikä kannattaa nyt mun mielestä tunnistaa, että Suomessahan asuu noin 70-80 000 venäläistaustasta ja nyt jo jonkun verran ollaan saatu tietoa erityisesti tuolta Kaakon kulmalta, että olisi jonkun verran haasteita just, että jos on venäläistaustaisia vuokralaisia ja sitten taloyhtiömaailman puolella, että on venäläistaustaisia osakkaitakin. Ja sitten jos ja kun niin sanotusti maksut ei nykypäivänä kuljet näistä pakotteista johtuen, niin siinä saattaa tulla yllätyksiä ja tavallaan voisi verrata tätä vaikutusta esimerkiksi jonnekin Kaakkois-Suomeen, jossa on huomattavasti enemmän venäläistaustaisia osakkaita ja vuokralaisia myöskin, niin voisi verrata vähän samantyyppiseen tilanteeseen kuin esimerkiksi jostain teollisuuspaikkakunnalta laitetaan paperikone kiinni. Se kysyntä putoaa tosi nopeasti ja voimakkaasti ja tällaiset asiat on kyllä hyvä ennakoida tavallaan liittyen esimerkiksi tämän Venäjän sodan vaikutuksiin tähän niin kuin vuokraustoiminnan kysyntään. Toinen, mitä tuossa sanoit tähän sun omaan tämänhetkiseen asuntosijoitustoimintojen painottamiseen, miten olet alkanut harkitsemaan tai käyttämään ulkoistuksessa vuokravälittäjää hallinnointipalvelua, niin mäkin olen itse sitä tässä käytännön kautta seurannut, kun näitä ostan asuntoja kanavien sponsoreita on kaksi kappaletta, jotka tätä
vuokravälitystoiminta ja hallintopalvelu tarjoaa, niin on vähän enemmän seurannut sitä ja on itse huomannut sen, että tässä on huikea muutos tapahtunut ihan parissa vuodessa, että kun alkaa osalla olemaan niin kuin laadukkaat valokuvat, videota asunnosta, selkeästi paljon tietoa, siellä käydään paikan päällä, päivitetään kuvia, talvella on talvikuvat, kesällä on kesäkuvat, niin se on ihan erinäköistä joillain vuokravälittäjillä se toiminta, kuin näillä ehkä perinteisillä, jotka on tottunut siihen, että he saa näitä toimeksiantoja ikään kuin jonkinlaisena annettuna tekijänä, niin kuin he on aina ennenkin saanut, että on tänä päivänä pystyy näkemään vuokravälittäjä, jolla on 3 kuvaa. Yksi on arkkitehdin kuvituskuva 6 kuukautta sitten valmistuneesta uudiskohteesta ja 2 kuvaa on, toisessa on vuokravälittäjä yhteystiedot ja 3. on vuokravälittäjän logo. Täysin samaa mieltä. No. Eli päästään aina siihen, mitä tänä päivänä monta kertaa yhä useammin niin kuin kuullaan. Vuorensolan Miika on sitä paljon sanonut, että moni yrittäjä pärjää pelkästään sillä, kun tekee sen, minkä lupaa, ja tekee ehkä vähän enemmän kuin mitä lupaa, niin sillä pärjää tosi hyvin, niin tässä vuokravälityksessä tuntuu hyvin alkaneen toimia se, että vuokranantajilla, kun me vielä 2 vuotta sitten opeteltiin itse sulkemaan WC-istuimen kantta, kun me otetaan muista vuokranantajista, kaikki itse vuokraajia, niin muista vuokranantajista erottuvia valokuvia ja opittiin, että otetaan sieltä ikkunaseinältä asuntoon päin, eikä asunnosta ikkunaan päin niitä kuvia, niin tänä päivänä meillä onkin paljon laadukkaampia vuokravälittäjiä löydettävissä, joille me voidaan ulkoistaa tietyllä tavalla sitä toimintoa, jota me ei välttämättä koeta omaan ydinosaamiseen, niin kuin säkin hyvin kuvasit, että voit varmaan juuri sun taidollani luoda sitä lisäarvoa enemmän siellä hallituksen puheenjohtajana ja että näitä vaihtoehtoja alkaa olemaan niin kuin hyvin tarjolla, että mähän olen itse tämmöinen vannoutunut, hoidan itse, on mun ytimessä, mutta se on kyllä oppinut, että se on mun ydinosaamista, mutta hyvin luontevasti tänä päivänä nostan esille sitä vaihtoehtoa, että se ei suinkaan tarvitse olla omissa käsissä, vaikka se olisikin sen strategisen valinnan ydintä tämä vuokraustoiminta, niin sen voi ulkoistaa ja silti se voi toimia hyvin. Mä oon ihan samaa mieltä. Mä joskus sen on vähän silleen pilke silmäkulmassa, että tässä viime vuosina ja tietysti osittain myöskin tästä niin kuin Harrin sun tarjoamasta aivan huikeasta asuntosijoittamiseen liittyvistä sisällöistä niin kuin johtuen, niin sellainen tieto ja ymmärrys, ja tämä on lisääntynyt ihan huikeasti, ja siitä, että esimerkiksi vuokravälityksessä, niin kuin mun mielestä on viime vuosina on tapahtunut niin paljon, mä oon sanonut sillä tavalla, että asuntosijoittamista on tullut vähän liian helppoa johtuen näistä, että on mahdollisuuksia, ja tavallaan silloinhan se, niin kuin, jos on mahdollisuuksia, niin sitten tietysti se erikoistuminenkin tulee mahdollisemmaksi, mutta se, että jos ennen vanha ajatteli, että no, oli joku välittäjä, joka sitten tässä nyt näitä asuntoja myydään, ja sitten jos nyt jossain välissä aikaa, niin voi tässä nyt vähän sitten vuokraillakin, mutta nykyään se on niin kuin voisi sanoa, että monelle toimijalle just tämä vuokravälitys on niin kuin todella semmoista niin kuin se on niin kuin palvelua viimeisen päälle ja siinä asiat tehdään tosi hyvin ja käydään sitä, kuunnellaan vuokraantajaa ja haetaan sitä niin kuin hyviä ratkaisuja, on hallintopalveluja ja on kaikkia semmoista erityisosaamista, jolla sitten myöskin sen vuokrasuhteen alun ja vuokrasuhteen niin kuin jatkuessakin saa lisäarvoa ja näitä vaihtoehtoja on tullut ja se on vaan hyvä asia, koska se myös mahdollistaa sitten just näitä erilaisia asuntosijoitusstrategioita ja erilaisia painotuksia, mihin sitä ehkä sitä omaa osaamistaan suuntaan ja kyllä mutta totta kai itsekin tykkään kyllä siitä vuokralaisvalinnasta ja asunnon läpikäymiset, vuokrasopimus käydään tosi tarkasti läpi, että varmasti ymmärretään asiat yhdessä ja ollaan samalla sivulla ja näin edespäin. Mutta se, että kyllä tämä niinku välityspuolen kehitys ja tämä on tuonut kyllä ihan uusia mahdollisuuksia kyllä asuntosijoittamiseen myöskin. Kaiken kaikkiaan mä oon tässä podcast-hommassa huomannut sen, että siitä on ehkä tullut jonkinlainen
suosiokin elementti, vaikka toki aina välillä tulee sellaista palautetta, että voisitko saada jonkun tällaisen kurun, tällaisen valtamediasta tutun, jolla on 100 tai 100 000 asuntoa omistuksessa, niin et saisi sellaisia vieraita enemmän, mutta kun ne on jokaisessa muussa perinteisessä kanavassa esittämässä jo niitä ajatuksiaan, niin ainakin kuuntelijatilastojen pohjalta tuntuu, että kysyntää tällaisille ihan tavallisille tahoille, jotka kertoo ihan tavallisissa kaupungeissa ja ihan tavallisissa kerrostaloissa, miten he on sieltä ostanut alle markkinahinnan asunnon ja miten he on sen remontoinut ja miten he on saanut siihen arvonnousua ja miten he on sieltä ihan paikallisesta pankista, jossa ei ole yhtään sellaista valtakunnan tason mediasta tuttua pankinjohtajaakaan töissä, niin miten he on sieltä saanut sitten sen rahoituksen järjestymään, että tällaisia niin kuin tavallisia tarinoita, niin se on ollut itselle mukava huomata, että ei olekaan sellaista yhtä oikeaa asuntosijoittamisen kurua, joka aina kutsutaan haastatteluihin ja sitten julkaistaan se valtamedioissa, että miten tulee oikeasti ajatella, vaan niitähän löytyy erilaisia tarinoita ja löytyy paljon sellaisia tarinoita, joissa kerrotaan just päinvastoin, kun siellä isolla kirkolla ohjeistetaan, että näin pitää toimia ja vain näin toimimalla voi pärjätä, niin sitten löytyy kuitenkin erilaisia kaupunkeja ja erilaisia kaupunginosia ja erilaisia keinoja ostaa niitä sijoitusasuntoja, vanhoja ja uusia ja remontoituja, remontoimattomia, linjasaneerattuja, linjasaneerattomia. On tullut sellaista ajatusta, että tätä podcastia pitäisi just jatkaa sillä linjalla, että ihan tavalliset tahvot kertoo tavallisille tahvoille omia tavallisia ajatuksiaan ilman mitään suuria kurustatuksia. Mä tykkään kyllä tuosta ajatuksesta myöskin, ja mä oon ihan täysin samaa mieltä. Kyllähän semmoinen tietynlainen samaistuminen, ymmärrys ja keskinäinen niin kuin se, että hetkinen toimii noin. Ja mä oon, siitähän mä voin sanoa, että mä oon täysin etuoikeutetussa asemassa varmaan niin kuin suurimpaa osaa suomalaista asuntosijoittajista, mitä voi olla, että tosiaan 4,5 vuotta tapasin tuhansia suomalaisia vuokraantajia, asuntosijoittajia erilaisissa meidän tapahtumissa. Se voi sanoa, että niin kuin, että jos mulla jotain on ikävä vuokraantajista, niin tietysti montakin asiaa, mutta sitä meidän aluepäällikköporukkaa, jotka siellä vapaaehtoisesti ympäri Suomea järjestää niitä tapahtumia, joissa ihmiset kohtaa ja keskustelee niistä omista jutuista ja omista asuntosijoituskokemuksista, onnistumisista, haasteista sellaisella positiivisella, niin kuin ne on, se oli niin hienoa, mä niin nautin niistä, kun mä pääsin puhumaan eri paikoissa erilaisille ihmisille, joilla oli erilaisia haasteita ja erilaisia onnistumisia. Ja oikeastaan mä oon sitten tässä niin kuin iän myötäkin tullut vielä sellaista niin kuin lisää, että mulla se niin kuin perusajatus oli, ja oli kyllä vuokraantajilla, että mä halusin niin kuin kuulla ja oppia ja ymmärtää kaikkia. Ja sitten semmoinen ajatus, että ton jutussa, niin kun, että joo, että en mä tuosta ymmärrä ollenkaan, mutta sitten tausta onkin se, että vielä niin kun tarkemmin, että aina on jotain, josta voi saada kiinni. Voi ajatella, että joo, että jollain vaikka, että sijoita vaan Helsingin kantakaupungin kaksioihin ja se, että miten hän sitten juttelee sellaisen ihmisen kanssa, jolla on vaikka Outokummussa kaksi sijoitusasuntoa, mutta aina on jotain, jota voi toisaalta oppia sen keskustelun kautta, ja se on kyllä niin kuin, se on niin hienoa sellainen kanssakäyminen, ymmärrys sitä, että voi samaistua, voi poimia jotain asioita. Totta kai se tietysti niin, että aina pitää se oman asuntojen tai asunnon kautta miettiä se sijoitustrategia, mutta aina on jotain, mitä voi poimia toisen toimintatavoista, ja se on sellainen hieno asia, mitä on itse saanut olla tekemässä, ja se, että on saanut jutella niin monenlaisten eri asuntosijoittajien kanssa, niin se on kyllä muuttanut muakin asuntosijoittajana jo vain ainoastaan parempaan suuntaan, että aina kannattaa käydä keskustelua ja ymmärtää ja kuunnella, tai ei oikeastaan sellaista vuokraantajaa ollut tullut vastaan kyllä koskaan, jonka kanssa, jolta ei olisi jotain uutta oppinut. Totta kai pitää kiinni siitä omasta asuntosijoitusstrategiasta ja miettiä sen kautta, mutta
pitää olla avoin ottamaan vastaan uusia virikkeitä. Ja se voi tietysti olla, aina on jotain niin kuin tällaisia niin kuin guruja ja muita, joilla on sitten on vaikka satoja asuntoja ja näin, niin sitten se voi tuntua vähän niin kuin kaukaiselta, että miten tuohon mennään, mutta se, että totta kai kaikkia kannattaa kuunnella ja poimia uusia asioita, mutta kyllähän se oma tausta siellä Suomen vuokraantajilla ja sellaisia niin kuin ystävyyssuhteita ja kiinnostavia ihmisiä ihan ympäri Suomea, mitä on saanut tavata, niin on kyllä tosi iso vaikutus kaikkeen. Ja voin sanoa, että jos nyt erikseen vielä nostaa esille, niin tämmöisen taloyhtiön niin kuin hallinnosta, esimerkiksi meidän Oulun aluepäällikkö Pasi Orava on sellainen heppu, joka on siellä vuosikaudet tehnyt töitä Oulussa ja ympäri Suomea kertoen siitä, että miten taloyhtiötä johdetaan, hallinnoidaan hyvin, että hän on kyllä mulle ollut aina semmoinen tietynlainen, niin kuin mä oon joskus sanonut sille, että kaikki mitä mä tiedän taloyhtiöiden hyvästä johtamista hallinnosta, niin on jollain tavalla niin kuin Pasilta opiskeltu, että hän on kyllä tehnyt tosi isoa työtä siinä ihan vuokraantajien keskuudessakin siitä, että miten taloyhtiötä johdetaan hyvin sen asuntosijoittamisen hyvän vuokranantajuuden näkökulmasta. Ja se on ollut kyllä, niin kuin, jos nyt puhutaan niin kuin omasta asuntosijoituskokemuksista ja tästä, niin sillä on ollut kyllä iso vaikutus. Ja varmasti iso vaikutus myöskin siihen, että on nyt sitten tuonne isännöintiliittoonkin menin ja on vielä enemmän sitten syventynyt tähän taloyhtiön johtamiseen. Ja toi on kyllä mun mielestä, siis mun täytyy sanoa, että niin kuin, kyllä mäkin olen niin kuin, parhaimpia juttuja on varmasti just nämä tällaiset, että nämä, ketä haastattelet, että joilla on niin kuin tavallisia kokemuksia, onnistumisen elämyksiä, ehkä jotain niitä haasteita, joita on ratkonut. Ja ne on kyllä tosi hienoa kuunneltavaa, mitä juttuja teet, mutta sen verran voin kyllä sanoa, että on myöskin ne podcastit, jotka ei välttämättä aina ostan asuntoja podcasteja, mutta jos haastatellaan Harri Hurua, niin kyllä ne tulee kyllä tosi tarkasti kuunneltua myöskin, ja se on aivan huikaisevaa hienoa kontenttia tai sisältöä, mistä saa aina paljon oppia. Et muistan hyvin, kun olit siellä Miika ja Marttinin vierana siellä Nordnetin rahapodissa, niin musta tuntuu, että siellä podcastihaastattelijatkin kuunteli sua silleen, että kerro lisää, ja niin me kyllä kuunneltiin kaikki muutkin, kun sitä podcastia kuunneltiin. Nämä on hassuja juttuja, kun mä sitten joitain haastatteluja sovin sillä tavalla, että saanko mä sitten julkaista sen myös omassa podcastissani tuolla YouTuben kautta, kun ne tulee, niin siellä on tämä peukku ylöspäin ja peukku alaspäin, niin normaalisti aina jokaiseen jaksoon löytyy yksi alaspäin peukuttaja, mutta sitten kun mä oma haastattelun julkaisen, niin siellä on sitten 50% enemmän näitä. Eikö 100%, kun se sanotaan oikein, niin 100% enemmän peukkuja alaspäin, niin sinne tulee aina joku toinen, joka laittaa sen peukun kanssa alaspäin. Että voisin todeta, että kaikista vähiten suosittuja jaksoja on nämä mun omat haastattelut, mutta mä tykkään niistä kyllä itsekin sen takia, että huomasin viimeksikin, kun multa ei ihan kysytty niitä asuntosijoittamisen ydinkysymyksiä, niin huomasin, että tämä omakin tarina saattaa matkan varrella muuttua, ei sen takia, että sitä on vähän värittänyt, eikä sen takia, että muisti heikkenee, vaan sen takia, että tässä matkan varrella kokemuksen myötä alkaa painottamaan ja katsomaan asioita eri tavalla, niin sieltä omasta historiastakin niin voi nousta eri asiat pinnalle ja toiset asiat painua sitten vähemmän tärkeinä sinne alemmas, että se oma tarinakin muuttuu vaan sen takia, että oppii katsomaan asioita eri tavalla. Eri tavalla kuuntelemaan vähän nöyremmin, olemaan sitä mieltä, tai unohtaa sen, että mun tapa tehdä asioita ei ole aina se ainoa oikea, vaan että muitakin onnistumisia on olemassa, ja itse olen oppinut tässä podcastin kautta, että näitä onnistujia löytyy sieltä joukosta paljon, jotka ei ole minkään valtamedian toimittajien soittolistoilla, kun ne haluaa tehdä jutun jostain pienestä yksityiskohdasta. Niin. On just näin. Ja sitten mä sanoisin vielä silleen, että tietysti kun kuuluu mun semmoiseen perusajattelun malliin, että mä yritän tai katson aina kaikki asiat niin kuin yhteiskunnallisesta näkökulmasta, kun koulutuskin on valtiotieteiden maisteri, niin se vähän johtaa sellaiseen ajatteluun ja tämmöisiin syy-seuraussuhteiden tulkitsemiseen, niin kyllä sellainen
mielestäni sen valtavan upea, fantastinen muutos tässä viime vuosien aikana, mitä on ollut, niin on se, että tämmöinen sijoittaminen ja piensijoittamiseen liittyvä sisältö on tullut ihan eri tavalla eetteriin ja ihmisille kuunneltavaksi, opittavaksi. Tämä jo nyt mainittiin, tämä Rahapodi, mutta kyllä niin kuin mä olen äärettömän kova Merja Mähkä ja Julia Turen ja Mimmit sijoittaa fani ja kuuntelen aina sitä, että miten, tavallaan, miten asioita. Jos tämän tyyppistä matskua olisi ollut joskus aikaisemmin, niin voi, että olisi ollut kyllä hienoa, että kyllä tämmöisen kansankapitalismien piensijoittamisen edistäminen ja tällaisiin asioihin liittyvät se, että ihmiset ymmärtää rahasta enemmän, taloudenhallinnasta enemmän, sijoittamista enemmän, niin se on kyllä niin kuin tosi hieno muutos, mikä on tapahtunut itse asiassa ihan tässä viime vuosina, ja sillä on tosi positiivisia vaikutuksia kyllä niin kuin yhteiskunnallisesti koko Suomen kannalta, mikä ainakin mulle henkilökohtaisesti lisää sellaista tulevaisuuden uskoa, että on se sitten niin kuin osakesijoittamista tai sijoittamista ihan mihin tahansa. Asuntosijoittamista tietysti, jossa tämä sun podcast on ihan niin kuin ykkösjuttu, että tällaisten asioiden yleistyminen ja siitä rahasta puhuminen, ja niin se, että kotitalouksille tulee uusia mahdollisuuksia vaurastua, että se ei ole vaan se omistusasunto ja lottoa lauantaisin, vaan siinä on niin kuin muitakin elementtejä, vapautta ja mahdollisuuksia, niin se tuo, mun mielestä on tuonut ihan uutta semmoista positiivisuutta ja optimismia koko tähän niin kuin suomalaiseen yhteiskuntaan, ja sillä tiellä kyllä kannustan kaikkia jatkamaan, jotka siihen voi vaan oman osansa antaa, että se on ollut kyllä hienoa seurata. Ja just se tietysti esimerkiksi nyt Suomen vuokranteen, miten jäsenmäärä lisääntynyt ja siitä sijoittamisesta voi puhuakin nykyään jo, että mitä sijoittamisessa on. Ja tämä on niin kuin valtavan iso muutos, mitä mun mielestä ei ehkä ihan yleisesti tunnisteta, kuinka iso vaikutus sillä on ollut meidän yhteiskunnallisiin ilmapiiriin, mutta se on tosi iso juttu, mikä tuossa niin kuin sanoin, tuo mulle hurjan määräisestä positiivisuutta ja optimismia. Ja kiitos siitä sullekin omalta osaltani. Asuntosalkurakentaja.fi-sivustolta löytyy artikkeleita asuntosijoittamisesta sekä ilmaiseksi ladattava Näin sijoitat menestyksekkäästi asuntoihin e-kirja. Myös kolmiosainen asuntosijoittaminen osakeyhtiön kautta artikkelisarja on hyvä tietopaketti yhtiön kautta sijoittamista harkitsevalle. Sisäpiiriläisille uusi aineisto tulee sähköpostiin. Liity osoitteessa asuntosalkurakentaja.fi. Tässä on kaikki ollut tätä erilaisten lumipalloilmiöiden kasvattamisessa mukana, että mä oon kyllä itse kanssa kokenut sen, että parhaiten pystyy vaikuttamaan antamalla positiivista tukea ja jakamalla sisältöä, joka sitten yksi kerrallaan alkaa niin kuin alhaalta ylöspäin nakertamaan tai rakentamaan sitä sellaista positiivista tekemisen meininkiä, että näitä suomalaisia asunto-osakeyhtiöitäkin, niiden asuntoja ja niiden yhtiökokouksissa ja hallituksissa alkaisi olemaan koko aika enemmän ja enemmän sellaisia, jotka ymmärtää näitä asioita, ja sillä tavalla saadaan tätä suomalaista asumista kehitettyä yksityisten vuokranantajien, yksityisten asuntosijoittajien lumipalloefektin tavoin kasvavalla positiivisella meiningillä, joka näkyy sitten myöskin hyvän vuokranantajuuden lumipallomaisella efektillä positiivisesti kasvavalla meiningillä, että yhä useampi kertoo baarissa niitä tarinoita, että hänelläkin on hyvä vuokranantaja ja mullakin on hyvä vuokranantaja sen sijaan, että se olisi vähän niin kuin poikkeus. Tämä on sellainen niin kuin positiivisen tekemisen meininki, että keskittyy siihen porukkaan, joka haluaa tehdä ja haluaa kuunnella ja haluaa jakaa, ja sitä kautta saadaan sellaista positiivista kerrannaisvaikutusta, hurjaa vauhtia. Sitten kun se lähtee syntymään, ja sehän on nyt lähtenyt jo syntymään tässä Suomen vuokranantajienkin toiminnan ansiosta. Niin. Joo, se on just näin, ja sen mä vielä niin kuin itse nyt tässä, kun mullakin aina monet asiat, että ottaa vähän etäisyyttä, niin näkee asioita paremmin ja mitä laajemmin keskustelee, niin sitä enemmän ymmärtää. Tässä niin kuin isännöinnistä voisin niin kuin siltä vaan vielä sanoa, että tämä asunto-osakeyhtiömalli, joka osittain mahdollistaa tätä yksityistä vuokraustoimintaa
niin kuin todella niin kuin erilaisessa mittakaavassa kuin monessa muussa esimerkiksi Euroopan maassa. Mutta sitten meillä on myöskin se, että jotenkin saa olla sillä tavalla tosi ylpeä. Se ei ehkä tämmöiseen niin kuin suomalaiseen julkiseen keskusteluun. Meillä on just tämmöinen tietynlainen ehkä vähän negatiivinen pohjavire monessa asiassa, mutta se, että kun vertaa sitä, että miten Suomessa hoidetaan kiinteistöä, miten Suomessa isännöidään kiinteistöä verrattuna vaikka johonkin Euroopan maihin, niin kyllä meillä on todella hyvää isännöitä, meillä on todella hyviä elementtejä. Tavallaan mä oon koko ajan tullut niin kuin entistä ylpeämmäksi tästä meidän asunto-osakeyhtiöjärjestelmästä, tästä meidän isännöinnistä, se, että minkälainen yhteiskunnallinen merkitys just tämän meidän kansallisvarallisuuden ylläpitämisessä ja kehittämisessä on. Ja sitten just sekin, että se vielä on niin kuin tällainen elementti, että se mahdollistaa tällaisen yksityisen vuokraustoiminnan esimerkiksi ja kotitalouksien vaurastumisen ja myöskin mahdollisuuksia tarjoaa vuokramarkkinoille, vuokralaisille. Että siinä tämän niin kuin yhteiskunnallinen merkitys nyt vielä niin kuin tästä, kun nyt on Isännöintiliitossa ollut pari vuotta ja katsonut vaikka Suomen vuokraantajia ja sitä merkitystä vähän etämmältä ja laajemmin, niin kyllä se vaan on kirkastunut koko ajan. Ja itse ainakin, voi olla, että itselläkin välillä taipumus kääntyy vähän negatiivisen puolelle, mutta se, että kuinka paljon positiivista meillä on ja kuinka hyvä alusta meillä tietyllä tavalla on, vastata myöskin näihin niin kuin isoihin yhteiskunnallisiin haasteisiin, jotka liittyy ilmastonmuutokseen tai sitten tähän Venäjän aggressioihin ja muihin, jotka vaikuttaa sitten meidän energiahintaan ja tällaisiin asioihin, niin meillä on kyllä niin erinomaiset edellytykset just tästä meidän asunto-osakeyhtiön mallista ja tästä meidän hyvän isännön ja hyvän kiinteistöhallinnan niin kuin perusperinteestä. Totta kai aina kaikessa on korjattavaa näin, mutta se meidän perusinfra on mun mielestä erittäin hyvä, mille voidaan kyllä niin kuin luoda niitä kehityksen askeleita. Ja kyllä mä sellaista niin kuin positiivisuutta ja niin kuin ratkaisuhenkeä ja sellaiset niin kuin hyvistä asioiden esille tuomista, niin kyllä mä sitä olen peräänkuuluttanut ja tuun varmasti peräänkuuluttaa myös jatkossa sitten niiden myöskin näissä Isännöintiliiton hommissa. Ja kyllä sen, niin kuin, siinäkin on jo paljon tekemistä, se on se yhteisymmärryksen ja yhteisten agendojen löytämisen tekemisessä, niin siinäkin on paljon hommaa. Ja kyllä mä kannustan kaikkia asuntosijoittajia ja myöskin vuokraantajia niin kuin siihen suuntaan, että edelleen niin kuin hakee niitä niin kuin yhteistyömahdollisuuksia ja positiivisia mahdollisuuksia. Sitten jos joskus ei hommat toimi, niin sitten ei muuta kuin vaihdetaan uusia toimijoita, ei siinä sen kummempaa, mutta positiivisesti kannattaa mennä eteenpäin. Ja kyllä tämä yhteiskunnallinen muutos tämmöistä piensijoittamisesta ja sen vaurastumisen edellytysten mahdollistamisesta, niin kyllä se menee edelleen siihen suuntaan. Ja mä uskon, että jatkossa vielä enemmän, että siitäkin huolimatta, että ehkä viime aikojen hallituksenkin politiikassa on ehkä vähän erilaisia painotuksia ollut, mutta se iso kuva menee kuitenkin siihen suuntaan ja tavallaan yritystoiminta, sijoitustoiminta, piensijoittajat, niin ne on niitä, jotka muuttaa sitä maailmaa kuitenkin isossa kuvassa ja sitten me yritetään kuitenkin, me jotka yritetään siihen toimintaympäristöön tässä niin kuin omankin työn puitteissa vaikuttaa, niin me yritetään tukea sitä kehitystä myöskin, että nämä mahdollisuudet kasvaa ja tällainen optimismi säilyy. Tällä vierailulle mun ajatuksena oli se, että sä toisit meille asuntosijoittajille ja vuokranantajille sellaista rauhoittavaa kokonaiskuvaa ja ehkä vähän sellaista jonkinmoista ohjeistusta, positiivista ohjeistusta, että mihin meidän pitäisi keskittyä ja moni meistä ymmärtää jonkin verran tai tosi paljon näistä sijoitusasunnoista ja asunto-osakeyhtiöasioista ja niissä meillä olisi paljon annettavaa ja oikeasti tarvetta nyt keskittyä niihin asioihin ehkä vielä entistä enemmän ja olla ratkomassa niitä ongelmia, jotka tässä syntyy positiivisella meiningillä. Ja tässä kyllä tämä mun ajatus siitä, että tällaista rauhoittavaa kokonaiskuvaa tähän toisit, niin se kyllä on toteutunut tosi hyvin, että me tässä paljon tämän parituntisen aikana on näistä geopoliittisten asioiden oikeasta ratkaisusta niin kuin keskusteltu eikä väännetty kättä. Tässä aina lopussa kysellään näitä opiskeluvinkkejä, niin mä sain sulta poimittua Merkelin elämän kerran tällaisena kirjavinkkinä ja se oli mulle tuli oikein sopivaan aikaan. Se tuli hyvissä ajoin ennen näitä Ukrainan katastrofeja, tuli hyvissä ajoin ja mä sitten
en suinkaan niin, että olisin sen kirjan oppimalla pätevöitynyt erilaiseksi asiantuntijaksi näissä geopoliittisissa ja Saksan ydinvoimala sulkemisissa ja Venäjän sotastrategioissa, vaan päinvastoin opin sen kirjan lukemalla, että asuntosijoittamisesta jotain ymmärrän ja siitä ehkä voin enemmän asiantuntevasti puhua, mutta näistä asioista, jotka nyt on pinnalla, jotka ei liity näihin taloyhtiö- ja vuokraustoimintaan ja asuntosijoitusasioihin, niin niistä ymmärrän niin vähän, että parempi olla avoimin mielin ja käyttää kahta korvaa sen sijaan, että olisi kovasti huutamassa niitä asioita nyt uutena asiantuntijana. Niin mitäs muita tämmöisiä kirjoja sä oot lukenut, jotka avartais vähän sitä, että ei nämä asiat olekaan niin yksinkertaisia kuin ehkä luulee? No toi on kyllä se, että jos haluaa ymmärtää, että miksi Eurooppa ja EU on vaikka se, mitä se nyt tänä päivänä on, ja haluaa ehkä ymmärtää niitä asioita, joita siihen on vaikuttanut, ja tietysti Saksan merkitys on EUn niin kuin näkökulmasta aivan keskeinen, niin jos se kiinnostaa, niin kannattaa kyllä siihen Angela Merkelin historiaan ja hänen näkemyksiinsä tavallaan perehtyä, koska se on tavallaan myöskin hänen aikanaan syntynyt se pohja, että miksi me esimerkiksi tätä ilmastonmuutosta niin voimakkaasti taklata ja minkälaisia ratkaisuja heillä on tehnyt. Ja tietysti just se, että aika monesti jotkut asiat on myöskin tällaisia sitten tietysti valtapoliittisia kysymyksiä, että sekin on aina hyvä tunnistaa. Mä tuon tämän Ukraina-kriisin myötä Sun Tzun Art of War, jota sodankäynnin taitoa suomennettuna, niin on vähän tapaillut taas uudestaan. Se on hyvä tämmöinen diplomatian oppikirja jo 2500 vuoden takaa, missä ei kovin moni asia ole muuttunut. Mutta kyllä mä sitten melkein suosittelisin myöskin lukemaan ihan siitä sitä, että minkälainen se, no jos miettii tämmöistä niin yhteiskunnallisen niin kuin näiden asioiden selittämistä, niin melkein suosittelisin palaamaan myöskin tuohon vuoteen 1991 ja tämä Esko Ahon kirja siitä, että minkälaisia ratkaisuja Suomi joutui tekemään tavallaan tämän Neuvostoliiton irtaantumisen yhteydessä. Se Esko Ahon hallitushan oli myöskin se, joka teki tämän reformin, kun me vuonna 1995 luovuttiin vuokrasääntelystä, ja siinä on tällainen yhtymäkohta tähän meidän asuntosijoitustoimintaan. Tietysti meidän tämän hetken maailmassa, kun me mietitään, että minkälaisia asioita me toimitaan Venäjän kanssa jatkossa, niin niissä on liitännäisyyksiä ja toimintamalleja, niin sitä mä kyllä suosittelisin. Totta kai, ja mä suosittelen aina, kun luetaan mitä tahansa, niin kannattaa miettiä se siitä, että tässäkin tapauksessa, niin kuin Merkelin tapauksessa kertoja on vähän niin kuin hän itse, ja Eskotan tapauksessa kertoja on hän itse, ja sitten aina kannattaa katsoa vähän se niin kuin näkökulma siltä kantilta. Yksi hieno asia, minkä mä oikeastaan, tai mä joskus sanoin, että se on ainoa asia, minkä mä oon oppinut tosi hyvin yliopistossa, että aina kun joku puhuu tai joku kirjoittaa, niin kannattaa selvittää vähän, mitä muutakin hän on sanonut tai tehnyt, jotta sä ymmärrät niitä lähtökohtia ja tulokulmia, mitä tämä kyseinen puhuja tekee. Et siitä vaan emeritusprofessori Timo Soikkaselle kiitoksia. Kiitoksia. Tämähän kyllä valasi tosi tarkasti, ja se on opettanut kyllä. Ja se on semmoinen toimintamalli, jota oikeastaan kaikessa työelämässä ja oikeastaan kaikessa tekemisessä myöskin noudatan. Että en jää vaan yhteen totuuteen niin sanotusti kiinni. No, pitkä sepustus, mutta kyllä mun mielestä ne Neuvostoliiton hajoamisen vaiheet ja tavallaan tähän geopolitiikkaan liittyvät asiat, ne on vähän kaukaisia, mutta ne tietyllä tavalla selittää monta asiaa, miksi Suomi on esimerkiksi nyt sellainen Suomi kuin se tänä päivänä on. Kun sitä historiaa ei oikein voi muuttaa nykyhetkessä raivoamalla, niin kaiken kaikkiaan, jos tuntuu, että tekisi mieli ihan hirveästi raivota, niin voisi ihan hyvin ottaa arkeen tai viikkoon paljon sellaisia päiviä, että ottaisikin siinä näitä kirjoja käteen ja välttäisi niitä uutisia ihan kokonaan. Et jos siellä jotain todella merkittävää edistystä tai takapakkia tapahtuu, niin kyllä ne sitten kuulee joka tapauksessa, että itse ei tarvitse joka päivää olla lukemassa kaikkia niitä uutisia, että ottaisi mieluummin sitten näistä
asioista jotain käytännön kautta kokeneita isojen valtiopäämiesten, päänaisten kirjoja ja lukisi niitä ja sitä kautta saisi vähän sitten perspektiiviä, että kuinka paljon niin kuin voi itse raivoamalla niin asioiden kulkuun oikeasti ja varsinkin niin kuin historian kulkuun oikeasti vaikuttaa. Joo, just näin. Mä oon itse asiassa silleen, että mä oon itsekin yrittänyt, vaikka, tai tietysti vaan mun työhön kuuluu se, että mä seuraan koko ajan sitä, mitä yhteiskunnassa tapahtuu, mitä Euroopassa tapahtuu ja niin edespäin, mutta mä oon itsekin yrittänyt sitä hillitä ja se, että jos miettii sitä, että ottaa vähän perspektiiviä asioihin, niin kyllä niin kirjojen lukeminen ja erilaisten niin kuin tämmöisten vähän niin kuin laajempien, kun että katsotaan jotain yksityiskohtaa vaan jossain, niin se sellainen nopeus on tullut tosi vahvasti. Kyllä mä suosittelen mun mielestä kirjojen lukemisessa tai vaikka joku podcastin kuuntelemisessa, niin se hieno puoli on siinä, että voi itse ajatella ja miettiä sitä, niin kuin vaikka niin kuin mä sanoin siitä Sun Tzun Art of Warista, että jos sitä ajattelee ja lukee sillä tavalla niin kuin asuntosijoittamisen näkökulmasta, niin se tuo siihen ihan uusia vivahteita ja näin edespäin. Että sellaista kyllä kannattaa harrastaa ilman muuta. Ja oikeastaan vielä sillä tavalla niin kuin yhteiskunnallisesti katsoen, niin mun mielestä se on ehkä vähän filosofisempaa pohdintaa, mutta meillä on niin paljon vastauksia, maailma täynnä vastauksia. Google kertoo 400 miljoonaa vastausta saman tien, mutta tässä maailman ajassa oikeastaan sellaiset, niin kuin se taito, että osaa kysyä oikeita kysymyksiä, ja ne oikeat kysymykset johtaa sitten niille oikeiden vastausten äärelle. Jos mietin esimerkiksi omaa asuntosijoitusstrategiaa, niin mä yritän kysyä niitä oikeita kysymyksiä, että miten mä tätä mun pikkusta lumipalloa nyt tuuppailen eteenpäin ja minkälaisia ratkaisuja mä sen suhteen teen, että mitä kysymyksiä voi tässä kohdassa kysyä, että niin yksinkertaistaan, ja sama koskee varmaan musta niin kuin taloyhtiöhallituksia, että kysymällä oikeita kysymyksiä ne ohjaa oikeiden vastausten äärelle. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos tosi paljon, kun tulit uusinta vierailulle ja saatiin, tai ainakin minä sain tällaista rauhoittavaa fiilistä, että ongelmia on ja isoja ongelmia on, mutta ne ei niin kuin siitä meidän yksityisten vuokranantajien stressaamisesta kovinkaan paljon parane, että täytyy jaksaa keskittyä näihin meille tärkeisiin asioihin ja asioihin, joita me osataan ja voidaan vaikuttaa. Kiitos todella paljon, että pääsin keskustelemaan sun kanssa. Ja kyllä tässä kato, kevät tulee ja TPS nousee taas Veikkausliigaan ja kyllä tässä kaikkea positiivista meillä on edessä. Joo, mulla olikin Päivisen Heikki olikin tuossa uusinta haastatteluna, niin musta tuli IFK-fani, niin nyt me ollaan niin kuin vähän sopivasti vastakkaisella puolilla. Että. Joo, just näin. Se on hienoa. Mä tykkään siitä. Siis asuntosijoittaminen on parhaimmillaan just sitä, että toteutetaan myöskin sit niitä unelmia ja kannattaa nimenomaan se sijoittaminen on mahdollistaa sitä, että sijoittaminenhän on niin kuin rahoitusteorian mukaisesti on kuluttamisen siirtämistä ja muistakaa kyllä se, niin kuin, ei tarvii välttämättä omistaa jalkapalloseuraa, se on tietysti millaisia unelmia sitten onkin, mutta sitä kohtihan mennään ja kyllä tässä hyvin menee, että tehdään perusasiat kunnolla ja niin taloyhtiössä kuin asuntosijoittamisessa, niin kyllä nämä kaikki muut asiat tässä sitten ratkeaa samalla. Joo, kyllä se olikin. Mä Heikille sanoinkin, että mä en ole, jalkapallo ei ole mun penkkiurheilulajeja, enkä koe mitään sellaista rakkautta IFK:hon, enkä HJK:hon, enkä mihinkään muuhun jalkapalloseuraan, mutta se Heikin tarina siitä oli vaan niin innostavaa, että innostuin ikään kuin siihen positiiviseen tekemisen meininkiin mukaan, että Heikkikin on asuntosijoittaja ja tuntuu olevan kovin, saa tietyllä tavalla omaan tekemiseen uutta positiivista twistiä, niin se innostus tempasi mutkin noin niin kuin henkisesti mukaan, että meilläkin on tässä omassa asuntosijoitustoiminnassa pikkusen erilaisia asuntosijoituskeissejä päällä, niin vaikka ollaankin sillä osa-alueella, mikä meitä innostaa ja mitä me osataan, niin tehdään pari erilaista juttua ja saadaan sieltä positiivista uutta energiaa, jotka sitten liittyy myöskin meidän
meidän niin kuin mun ja mun sijoittajakavereiden yhteisiin arvoihin ja intohimoihin, niin välillä on mukava tehdä sellaisia juttuja, joista innostuu. Sen verran täytyy munkin Heikkiä vähän tässä ylistää vielä, että hänhän on, hänen podcast kannattaa ehdottomasti kuunnella, että hän on kuitenkin myöskin tällainen niin kuin tietynlainen tänne hyvä vuokraantaja filosofian oppiiseen, ja niin kuin mä puhuin näistä oikeiden kysymysten kysymyksistä, niin Heikkihän on aivan loistava asettamaan niitä oikeita kysymyksiä ja tavallaan tuomaan sellaista ajattelua ja sparrausta siihen, että on kyllä niin kuin, toivotan kaikkia hyvää kyllä IFK:lle, paitsi sitten jos TPS vastaan pelaa, niin sitten pelkkiä tappioita. Ja mä unohdin muuten vielä sanoa tuosta Pasi Oravasta, niin mäkin olen niitä juttuja kuunnellut, ja siinä on vähän sellainen, että Pasi tuntuu osaavan taitavasti yksinkertaistaa ne asiat niin yksinkertaiseksi, ettei huomaakaan kuinka fiksuja se puhuu. Mutta mulla on monta kertaa tullut mieleen, kun mä oon sitä joskus käyttänyt, sitä kulunutta sanontaa, että tämä asuntosijoittaminen, niin tämä on yksinkertaista hommaa, matematiikkaa on peruskoulun matematiikkaa. Ei tämä silti mitään helppoa ole, mutta kun Pasin kun juttuja kuuntelee, niin kun kirjaisi ne vaan ylös ja toteuttaisi ne, niin pärjäisi tosi hyvin. Se on kyllä sellainen asia, mitä mä oon harjoitellut tosi paljon, että mä osasin yksinkertaistaa asioita selkeämmin, mutta siinäkin opitaan koko ajan, olla optimistisia siinäkin. Kiitos paljon ja terveisiä kaikille tutuille, joita näyttää sinne yksi kerrallaan liikkuvan sinne isännöintiliittoon. Meillä on tosi hyvä porukka, siellä on huikeita kollegoja ja kaikki tekee hienosti töitä semmoisen paremman isännöinnin ja paremman taloyhtiömaailman ja kiinteistöhallinnon puolesta. Siinä porukassa on kyllä ollut tosi nautinto olla tekemässä hommia. Ja me varmaan yksityisinä vuokranantajina hyödytään siitä, että siellä on sellaisia henkilöitä töissä, jotka yksityistä vuokranantajuutta ymmärtää ja positiivisesti siihen suhtautuu. Kaikki voittaa. Just näin. Kiitos. Moro. Kiitos. Saadaksesi tiedot Peapin uudiskohteista ennen julkista ennakkomarkkinointia, liity avainasiakkaaksi peapkoti.fi/avainasiakkaaksi.